Arvasin, että tulla ole hankala puhua, mutta hieman yllätti vielä, että kuinka on palaa kurkussa, mutta vähän haikeissa tunnelmissa aloitellaan. Striimi, mutta Raffe, minun koira, kuoli tällä viikolla ja meikällä aika paskana. Ja voi kuulostaa aika tyhmältä, että koiran takia, mutta se oli mun paras ystävä. Ja minä asun yksin ja ei mulla ole perhettä eikä mitään, niin Raffe oli mulle kaikki kaikissa. Se oli ja melkein 16 vuotta minun kanssa kaiken näköisissä elämänvaiheissa. Ja suhteita on tullut ja mennyt ja kaiken näköisiä hommia ja on muutettu monta kertaa ja muuta, mutta Raffe on aina ollut mukana ja oli minulle kovin rakas ja tärkeä. Ja nyt sitten sairastui äkisti ja oli tehtävä sitten se lopullinen päätös ja silleen, mutta ei tässä nyt hätää, sori, minä on vähän tunteellinen vain. Että ajattelin, että pelataan kuitenkin videopelejä, ei nyt oikein ole Mario-fiilis. Niin kyllähän se tuo Disco Elysium maailma sovi vähän paremmin, siellä on kanssa aika paska meininki ja tälleen. On tyhjä olo nyt ja iso ikävä ja tuntuu, että on turha joutas hyvin vaikka Ukrainaan miinoja polkeen, mutta ennen kuin lähdetään sinne, niin pelataan nyt vähän videopelejä kuitenkin vielä. Mutta Raffen muistoksi tämä lähetys nyt sitten vaikka. Sori paskasta vivoista tähän alkuun, mutta koitetaan nyt saada nämä pois alta, niin pystytään sitten keskittyä tuohon itse peliin kohta paremmin. Ja mäkään arvasin, että kun mä alan puhumaan, niin se tulvapurtit auki ja vaikka äsken vielä oli ihan hyvillä fiiliksillä, että onpa kiva vähän pelata. Mutta tunteita ei kannata padota, ne muodostaa muuten semmoista velkaa, minkä joutuu sitten korkoin ja myöhemmin elämässä maksaa takaisin. Ja antaa niitten tulla silloin kun ne tulee ja näin. Eiköhän me ruveta tosta kohta. Niin tässä paukuttamaan. Minun nimi on Ave ja pelin nimi on Disco Elysium. Katsotaan mennäänkö tänään peli läpi. Tervetuloa lähetykseen. Otellaan rauhassa, että peli tässä käynnistyy ensin. Eihän tässä mikä kiire ole. Game capture. Disco Elysium. Noinpa. Jätetään Raffe rauhaa ja pistetään peli päälle. Tämä kuuluu elämään. Moro, katsokoma. Mikäs tässä? Elämähän tässä. Hyvin jaksella niin kauan kuin ei tarvitse puhua mitään, niin ajattelin sitten, että samasta riivat. On tämä hiljainen yksinäinen asunto, niin se on hankala. Kun on tottunut melkein 16 vuotta, että on koira koko ajan selän takana, jos ei naama eessä, niin ajattelin, että rikon sitten tätä hiljaisuutta vähän sillä, että pelailen ja striimistä saa vähän seuraa ja tälleen.
Vähän tämmönen muistelohetki tähän alkuun, niin nyt on vähän sitä vähän pehmät nyt, mutta kyllä se tästä kohta lähtee taas. Tämä on tämmöistä aaltoilua, sitähän se kuuluu. Minulla on niin kuin tässäkin sarjassa aikaisemmin ollut puhetta, niin aikaisemminkin on elämässä noita menetyksiä ollut valitettavasti ja silleen, niin tämä surutyön tekeminen on minulle tuttua, mutta kiitos kysymästä. Minä arvostan tosi paljon kaikkia ihmisiä, jotka on jaksanut kysellä kuulumisia ja sekin paljon tekee, että ei sitä tunnu, että on jäänyt niin kuin tavallaan yksin tähän maailmaan kuitenkaan, kun on ihmisiä sitten, jotka välittää ja silleen. Mutta olosuhteisiin nähden niin aivan hyvin. Tänään on ollut ja eilenkin oli semmonen niinku jo silleen semmoista aika semmoisia tyyniä hetkiä ja semmoista niinku fiilistä, että semmoista niinku hyväksyntää. Ja eilen oli jossain vaiheessa päivällä niinku melkein jo tuli surullinen olo siitä, että ei ollut surullinen. Niinku tuli semmoinen fiilis, että no enhän mä voi näin äkkiä unohtaa näin tärkeää asiaa. Ja miten mun olo mukaan nyt jo helpottaa ja mulla tuli siitä sitten syyllinen olo, että mulla oli helpompi olla vähän aikaa, mutta tämä kun on tämmöistä aaltoilua, niin se vaiheilee ja silleen. Mutta auttanut aina se, että tekee muuta ja nyt tehdään tämmöistä, että vähän pellään. Jaa, mitäs tämä nyt sanoo? Audio-striimin tämänhetkinen bittinopeus on liian matala. Kuuluuko minun ääni ollenkaan edes? Audio stream. Striimi on korkealaatuinen. Pätkiikö minun ääni tai toimiiko se hyvin? Hyvinhän tuo kyllä kuuluu. Okei. Tämä on vasta jotakin. Tai YouTube nyt valittaa. No joo. Jospa se toimis. Ei sitten tullut turhaan vuorotettua tähän alkuun. Eihän se ikinä turhaan. Se palvelee tärkeää työtä, kun suru pitää saada, tiettäkö, tulla ulos ja elää, mutta ei nyt ole tarkoitus tässä niinku masennella ja masistella tuntikaupalla, vaan kunhan päästään tähän pellin sisälle, niin kyllä se sieltä taas lähtee ja mä pääsen. Niinku kahtokaa nyt tätä äijää. Mä en oikein tiedä miksi mulla ei ole vaatteet päällä, mutta edellisestä jaksosta on niin on ainakin ne kuukauden päivät, niin ei ihan ole tarkassa muistissa, että mitähän hemmettiä sitä on oikein hommattu. Mikähän se meidän univormu viimeksi edes olikaan? Joka katsoo tätä nyt sitten niinku VODina ja tällainen, jotka on kahtonut just edellisen jakson ja ihmettelee, että tästä nyt tämä säätäminen on. No eikä ne ihmettele, kun ne näki tuon jakson alun, missä ne olikin sanottu, kun ei oikein jaksanut striimata ja sitten pelattiin Super Mariokin välissä ja tällä. Tänään ei oikein lähde Super Mario. Kokeillaan sitten täältä mustan huumorin kautta elämää. Visual Calculus. Jotenkin mä pidän, että meillä oli ehkä tuo elektrokemistys ja meidän juttuja. Ehkä physical instrument. Selkka Python oli host. Physical instrument. Jos ei jotakin parempaa. Tuosta saa kyllä vielä shiversia lisäksi. Mä en tiedä, halutaanko me meidän auktoriteettia laskea. Tämä näyttää aika tutulta tämä kostyymi. Tää näyttää niin kuin olisi tullut takaisin kotiin. Joten mennään sillä nyt. Puututaan asioihin jos tarvii. Mut semmoista. Tämä on tätä. Mitäpä sinne Oulu? Lunta riittää. Ja mikäs meillä täällä Suomessa ahataan? Täällä ei oo sotaa edes vielä. Ja vielä ei saada ydinpommeja taivaalta eikä mitään. Ja jos rupeaa sataamaan, niin sitten palataan Falloutia välillä. Sehän on vaan. Joo, kyllä se taisi olla.
Joo, ja mukaudutaan sitten, jos tarvii. Se mä muistan, että meillä oli se logiikka-homma viimeksi ainakin, että piti... Näköjään täällä on ainakin lirpakkaa verässä, mutta se logiikka-homma... Itse asiassa tässä pelissähän on myös tämmönen. Ai niin, meillä pitää mennä yöllä sinne... hakemaan se ase. Sonalle pitää puhua. Aseelle. Joo. Tää oli tämä... Dolores Day was fond of figurines. If you meet her in person. Okay. What an odd task. Tides. Hardy Boysilla. Sitä piti vielä kovistella myöhemmin. Sitten piti niitä lapsia käydä jututtaa, mitä me käytiinkin, mutta niistä ei ollut mitään hyötyä. Egghead bustles inside. Spirit is eternal. Alright. Jaketti, sekin on tosiaan vielä pallauttamatta. Kartalle se lintu, joka me myytiin kyllä. Hitot kartasta, se ei niinku ansaitte vieläkään meidän sympatia. Täytyy tässä yrittää päästä takaisin rooliin. Find the murder weapon ja niin edelleen, mutta... Vaikuttaa siltä, että me saatiin se kirja väärennettyä, me käytettiin siihen sitä logiikkaa ja... Sitten oli se huumelabra juttu, vaatikaisi meitä logiikkaa. Sehän se olikin. Alright. Egghead puzzle on nyt. Se täällä reivaa ja menee. Ja me yritettiin tanssia myös viimeksi, mutta se ei lähtenyt. Sen mä muistan. Kyllä tää pikkuhiljaa tästä kulkaa taas. Pikkuhiljaa taas. Kylläpä tuli kylmä yhtäkkiä. True hard full core. Mitenhän tää viimeksi meni? Hardcore is a mega. Internally coherent. I was wondering. All car, all right, yeah. He furrows his brow as his very large head traces the sublime invisible movement of the music in the very real air of the church. Nyt kun lähti kertoja ääni käänti, niin rupesi sielläkin palaamaan mieleen, että ai niin. Nyt olisi heti niin kuin olisi kotiin tullut lämpimään kertoja äänen syleillä. Hardcore! Ai. So hardcore. Is it though? It is. But is it? I mean really? Feels like you should reply with the very pinnacle of idiocy here, so that things get totally transcendent. But you haven't gotten there yet, so you don't know what to say. I am the mic enforcer. I am the chicks checker. Yeah! Okei, nyt mä muistan tämän. Tutkitaanpas vähän. True, hardcore is a mega, internally coherent. Good morning, yeah! 1, 2, 3, Yeko Kata, the place to be! Yeko Kata. Yeko Kata, what does that mean? Yeko Kata is a hardcore place. Alright. We close. Selvitetään. True, hard, full, car. Is it? It's hardcore. You're just gonna keep saying it's hardcore, aren't you? Skibbity, skibba danger. I am the rearranger. Skibbity, skibba danger. Skip it away now. Your cop training did not prepare you for this. What to do? Johtolangat lisääntyy We close. jokaisella dialogi. Sillä näyttää niin kuin sillä olisi hiukset tuossa, vaikka tuossa kuvassa näyttää, että se on kalju kuin muna, koska se on munapää. Tätä me taidettiin käsitellä aikaisemminkin, se oli vaaleahiuksinen kalju. True, hard, full, hardcore. Hardcore is a mega, internally coherent. All car, all right, yeah. He furrows his brow. Hardcore. Is it though? It is so hardcore. I was just thinking that a moment ago. One mind, one spirit. There's no One other mind. world. There's no other life. We're close. We're close. True, Saattaa olla, että vielä ei ole oikea aika. Koitetaan käydä läpi.
Please tell me what exactly are you doing? Gotta get the people going. And why is that? I'm the party boy. It's my job. Party boy? What's a party boy? I think I'm also a party boy. Two on a track. Watch your back. Watch out for the heart attack. Se oli väärä vastaus. Be close. True. Hard. You are full close. Car. Hard car. Internally coherent. All car. All. Gotta Lisää. get the people going. I see. Yeah. Request. Be close. True. Hard car. Tämä on Internally vähän tämmönen... coherent. All car. All right. Tämä on parasta contenttia ihan selvästi. What are you doing? Gotta get the people going. And why is I'm the that? party boy. It's my job. Nyt kun saatiin sen vastailemaan kysymyksiin, niin älä lopeta kysymystä. What is a party boy? Hardcore party 25/7 beyond the winter's Mä old luulin, että me oltiin style. jonkun jäljellä. Ehkä sitten ei. Be close. True. Hard. Internally. All car. He furrows his He furrows. Car. Ah! No, but seriously, I'm a little worried it isn't. The question is, what is the question? No niin. That would have been good if I had asked you a question, but I didn't. But I really did. But now it's just idiotic. But there was a question? There was a question. You are right. The cloud. True. Hard. In all. He furrows. Tää on monimutkainen kaveri. Ah! Minä olen tuntenut tämmöisiä ihmisiä elämässä ennenkin. Tämä on vaan niinku... Meikä murtaa sen kuin muna. I'm worried. The question is, what is the question? Just answer the question. But there was no question. Meinaatko, että munapäästä saa jotain järkevää irti? Kyllä mä aion ainakin selvittää. Se oli yksi meidän kueista. Be close. Meidän pitää selvittää se pasme, True. joka todella on munaa. Internally coherent. Huomatko, että mä käyn jo hetkittäin ihan toimivaa dialogia. Tämä on vaan tämmönen monivalinta. Tämä on tämmönen yhden miehen tekstiseikkailu. Mut katsotaan. All car. All right. Yeah. He furrows. So Is it hardcore. It What is. is it? I mean really. The question is, what is the question? Tää on niinku Monkey Islandissa se, tiedättekö, se miekkailu. Pitää ensin opetella ne solovaukset, että sitten voi käyttää niitä myöhemmissä taisteluissa. Muuten se sanoo vaan, että I am rubber, you are glue. The question is, what is the question? No, but seriously, I'm a bit worried it Minähän sanoin. The skin on your back is crawling. For a second, you can't even hear the music anymore. There is a hawthorn tree on Rue de Saint-Gislain, right next to the canal. Palkitte itteni pienellä kombucha-hörpyllä. Don't be alarmed. Everything is okay. He isn't actually worried. Everything is still super hardcore. What he probably means is, it could be even more so. You said you were worried. What do you think is wrong with the music? There's nothing wrong with it. I'm still in love with the hardcore. But Sometimes I just feel like anodic music is in its infancy, you know? For example, take this Arno van Eyck jam I've been pumping for the last month. Kato nyt, and eikä will näitä continue tuomita pumping ihmistä for the niinku rest of 51. liian nopeasti. Pelkästään sen typerän ulostulon perusteella. Isn't something holding it back from being Näin hyper? sosiaalisen median aikakautena kaikille se on ihan hyvä oppitunti tässä hetkessä. Ne voi sanoa loputtoman tuntoisesti tyhmiä asioita ja sillä, että eihän tähän tyyppiin saa mitään kontaktia, mutta ehkä saakin, kun alat puhumaan niiden kieltä. It's like it's only ultra. Oh. I think it's super hardcore, but you're right. It's not hyper hardcore. Andrekin on vähän symppistä. Se on nyt ihan totta. Egghead on nyt jotenkin vähän murtumaisella. Well, how much is the fish? This is a serious matter. Stop talking about fish. Fish has got nothing to do with this.
1, 2, 3, 4, fire. Psst. You can hear the would-be leader whisper to his friend. Don't let him know he doesn't understand the fish thing. Well, it's super hardcore, though. Fuck yeah! I knew it! He seems sure, but you are left with the nagging doubt you might have overestimated the hardcoreness of that jam. Hardcoreness. How do you like it in the church? Yeah! Yeah. Back on the case! No disgrace! Bring it down to party place! Tää on niinku tämmönen scooter-henkinen. The first page of the second chapter! Just kun pääsin sanomasta. Tää toistaa pelkästään tuo scooter-lyriikoita koko ajan. Se on se salais. The first page of the second chapter. Oho, kaveri pelaa Elden Ringin. Voi vitsi, että ette voi uskoa, miten meikällä himouttelis Elden Ringin. Meikä ei oo edes mikään Dark Souls-fani silleen. Mä oon pelannut oikeastaan vain Demon Soulsia aikana, kun se tuli Pleikkari 3:lle ja sitten Bloodborne 4:lla ja pikkusen Dark Souls 2 aikoinaan, mikä tunnetusti ei ole se vahvin osa sarjassa, mutta Elden Ring niin houkuttelis kyllä pirusti, vaan onneksi siinä on niin pahoja toimimisvaikeuksia tällä hetkellä PC:llä, että mulla on helppo olla laittamatta 60 niin huonosti toimivaan peliin. Kaveri, joka eilen kirjoitti hyvin kriittisen arvion siitä, niin näköjään antoi sille uuden mahdollisuuden tänne. Pelaa sitä. Mutta himottelis ja voin luvata, että no, en tiedä kannattaako luvata, mutta tuntuu ainakin, on semmoinen ajatus, että jos meikä se hommaa sitten jossain vaiheessa, kunhan se pätsätään kuntoon ja hinta ehkä laskee siihen luokkaan, että minä raskin käydä setälompakolla, niin niin se voisi olla ihan hauska kyllä striimata myös. Mutta katsoo sitten, että mikä sen toimivuus on ja tälleen. Mutta siinä on niinku, mä tykkään tämmöistä peleistä, missä on ihan oikea seikkailun tuntoa. Ja mitä nyt sitä on jonkun verran kahtonut alusta, niin siinä on semmoista niinku fiilistä. Avoin maailma on se, mikä minut nyt sytyytti. Any case, why are there lungs on your belt buckle? Lungs are for love! Okay, why would lungs be for love? When Dolores Day was anointed innocence, her lungs started glowing through her body. For the world loved her, and she loved it back. En ole Dolores Day, ehkä keuhkot, mitä sä tarkoitat, mutta... Vain, ehtota, täällä on Disco Inferno vuoroseurauksia. Ehtota. Eikö ne taho olla aina PC-portit rikkinäisiä FromSoftilla? Harmillisesti Dark Souls taisi olla pätsätty fanin toimesta. Jo Dark Souls 1 varsinkin, niin sehän oli aivan niinku parhaat versiot. Että ne oli portattu kyllä niinku varsin hyvin. Ja Sekiron jälkeen varmaan jengi varsinkin ootti, että PC-versio olisi ollut se niinku hyvä, mutta se oli kiirehty tuohon julkaisuun selvästi. Ja sitten kun ne nähtävästi siinä oli ollut taustalla, että kun se oli ensimmäinen niiden DirectX 12 porttaus, niin siinä ehkä oli asiat kussu, koska DX12-versiot yleensä pelistä, tai monessakin pelissä, niin ne toimii huonommin sen takia, koska se vaatii niiltä, se antaa ohjelmoille täydet käjet, tai vapaat käjet, mutta se myös täydet käjet, vapaat käjet, ja sen takia se vaatii myös sitten niiltä niinku enemmän vastuuta siitä, että se peli toimii kunnolla, joten monissakin pelissä DX11-versio on se, mikä pyörii paremmin, koska sitä ei ole kunnolla optimoitusta 12, mutta kun ei voi pelata kuin 12, niin siihen sitten tökkii. Katoin semmoista pelivideoa, missä tyyppi pelasi 3 tonnin peli PC:llä niin hyvää rautaa kuin voi olla, niin sitten se pätkiä niin, eli se peli, se oli surkean näköistä homma. Mutta tervetuloa vain. Myös mukaan oli tuossa alussa vähän surullisia uutisia ja tälleen. Raffe ei enää vingu tuossa minun taustalla. Ja sekin ehkä hyvä sanoa näin, niin jotka minun näitä jaksoja on kahtonut. Ei se koira ikinä vinkunut oikeasti sen takia, että se oli sairas tai mitä se on. Se oli yleensä vain joku lelu jonkun alla tai sitten vaan huomiota vailla. Aika monesti ihan minä lenkin jälkeen striimailin ja näin, kun se oli vielä kierroksilla tälleen täysin elinvoimainen koira oli viimeisiin asti. Ja viimeiset 2 päivää oli sitten
se sairastui äkkiä ja sitten kun mentiin eläinlääkäriin, niin sieltä löytyi iso kasvain mahasta ja aika voimakas vielä sivuääni sydämestä sen lisäksi. Ja koira oli melkein 16-vuotias, niin se oli helppo päätös sitten. Niin helppo kuin se päätös voi sitten olla, että tämä oli nyt sitten tässä ja hänen aikansa on tullut, mutta turha yrittää ruveta operoimaan sitä koiraa. Se ei varmaan olisi siitä operaatiosta selvinnyt sydämen kanssa ja toipumisesta tuskin muutenkaan, kun oli jo niin vanha ja silleen. Otan osa, kiitos. Tässä on ollut aika paskana, kun se tapahtui tällä viikolla siis tiistaina, niin tässä on ollut muutamia päiviä aikaa toipua ja nyt on tällä jo ihan pystyy vähän hommailemaan ja silleen, mutta torstaina ajattelin vähän omalla mustalla huumorilla, että tämä Ukraina-tilannehan sattui minun kannalta ihan hyvää aikaa, niin mä saan vähän muutakin miettimistä kun. Mut keskitytäänpä taas peliin. Tämmönen on vähän tässä taustalla, niin ei tarvitse ihmetellä myös silläkin. Ajattelin sanoa, että jos vähän tuntuu, että on matala energia sille. Any case, Dolores Day really puhu Dolores Dayn keuhkoista tai keuhkoista. I think so. Okay. Thank you for the story. Rhymes that keep their secrets will unfold behind the clouds. Mä oon aika varma, että tuokin jostain Scooterin biisistä. Are you a thought reader? No nation, but transnation. No war, but class war. Tämä vähän on Scooteri ihan selvästi. Siksi sillä on tuo saksalainen aksenttikin. Mutta hyvin sanottu näin maailmanpoliittisessa tilanteessa. No war, but class war. So does that mean you're a thought reader? Don't be a lunatic. Of course he isn't. Jermaine here just yells random things. Jermaine. Odds are, sooner German. or later one of them will come off as thought reading. Okay. Yeah! Reversion imperative! Unless you were thinking Reverchal imperative right now. Anyway, I've had a similar thing happen with eggs yelling. But I know what was you mean. thinking reversal imperative. That's fucked up, man. Lying like that. And a cop too. Come on, man. On kyllä kaikkia maailmallakin menossa. Stressaavia aikoja. Onhan ne. Sanoinkin tuossa aikaisemmin, että sitten jos rupeaa nukeja tippumaan, niin vaihdetaan sitten poolaattiin. Ei siis. Minkäs tässä tekee? Ovat niin isoja asioita nämä, että ei ole yhden hiton tai 1,5 diktaattorin touhut. Niin oli meikäläisen käsissä. Mutta tehdään se mukaan mitä voi. Hommia. Jospa se tästä raukiaisi. Ensin oli 2 vuoden pandemia ja sitten meillä kuori koira ja nyt sitten alkoi sotaa. Niin Suomi ei nyt vielä ole siinä sodassa mukana, mutta onhan tässä elämässä vähän kaikenlaista tällä hetkellä ollut. Itse sentään pysynyt jokseen terveenä. Anyways, tell me something else, kid. Your real name is German. I mean Jermaine. Ehkä tämä on Flight of the Conchords. Jermaine. Dark hardcore! Jermaine Egghead! No, aika varma, että se ei ole sun oikea suku. Basically, yes it is. Basically. Alright, goodbye, Jermaine. Alright! Here comes the night! Ratkaistiin Eggheadin arvotus. Ainakin sikäli mitä se meidän kuvastelukin kuuli. Sitten piti saada se Mimmi avautuun kanssa, joka äänittää täällä lattia. She's whistling a melody. Her trusty Whistling a contact melody. attached to a wooden pulpit. At the sound of your footsteps, she stops what she was doing and turns to you. Hey there. I've been recording some new audio from all these beams and rafters. The sounds travelling through the wood are pretty cool. Creaks and stuff. Like you're underwater, you know? But like, underwater inside a tree. Ok. Onhan täällä kirkossa aika hyvä akustiikka.
muistin just, että mulla oli näitä efektejä ja kaikki. But that's not really what I wanted to talk about. I wanted to thank you instead. Makes sense. What for? For getting me and my friends in here. And we even found some new That associates, actually makes sense. such as they are. Yes. How's everyone doing? Good, I think. Lloyd is getting a read on the place. Verhot I kiinni, think he finds the jotenkin carpentry vettää very tässä. impressive. Ja Andre's been vettähän setting up the tässä. compressor. Raffen and muistokynttilä lepauttaa Egghead's niinku been keeping viimeistä the party päivää up. tuossa He's vähän got the stage under control. sivuun. Semmonen homma. Mulla on ollut tämmönen taktiikka tässä, kun tosiaan tuo surutyön tekeminen on minulle tuttua sillä, niin minä tein sitten heti ekana päivänä itteni kanssa sopimuksen, että aina kun mulla on ikävä niin sitten mä sytytän tuo kynttilä ja no voin sanoa, että se on aika lailla 5 päivää palannut putkeen tuossa. Tai välillä pitänyt vaihtakin kynttilää, mutta kuitenkin niin se sitten auttaa, että mä tavallaan niin otan sen, mulla ei tarvitse pään sisällä pyöritellä sitä, vaan mä laitan sen siihen kynttilään sen tunteen, niin se kuulostaa vähän oudolta, mutta oikeasti se toimii, se jotenkin helpottaa mun oloa. Tuntuu, että minun ei aktiivisesti tarvitse itse niin kokea sitä, vaan sitten aina kun mä katson, että kynttilässä on tuli, hyvä, niin se asia on hoidossa ja mä voin itse sitten keskittyä johonkin muuhun. Se on vähän... Ihmisen mieli on hassu. Mä tavallaan projisoin sen tai silleen ulkoistan tietyllä tavalla sen, vaikka se ei niinku ota minun valtaan. Sauna, the programmer. She's doing whatever she does. Kirkon salaisuudet Behind on that alkanut radio auet. computer of Niin on. She doesn't talk to us Kyrkka. much. And the crabman hasn't shown himself, thank God. Tästä saadaan vielä kunnon Tesno-kirkko. Tesno. Okay, and now can you tell me about your associates? Sure. You helped us out. I can repay the favor. Mikä vaan kuittailee What do you näitä wanna tehtäviä tästä niinku. What do you wanna know? Well, everything. Tell me about Andre. Andre, he's a cool guy. Doesn't really come off as one, but He is. really doesn't. To me at least. She rubs her sides, but not from cold. Her shoulders are relaxed. She must have taken a hit, or she's on an upswing. Nyt kyllä kilpaisi kingin näköinen. He takes care of shit. Sorry. I mean, he's got a vision. For what life should be, you know? Vision. He tries to push things until everything falls into place. He's an organizer. Organizer. And what has he organized? Nothing. But then again, there's nothing to organise around here either. He really wants this church thing to work. Okay. Must have taken it as a sign when he found it abandoned like that. Said it was an augury. I don't know where he got that from. Andre's not super intelligent. But it's not abandoned. I've never seen him so psyched about anything though. And he's often psyched. Looks sort of desperate, like it's his last chance or something. Or maybe he was just high. Maybe a bit of both. I mean, not that he does drugs, just high, you know. Yep. On life. Yes. Anyway. Sure. Is Andre your boyfriend? Yes. Tell me about the other. Who do you want to know about? Well, tell me about Noit. He's a four-burger, I guess, like the rest of us. Okay, maybe not Egg, I don't know about him, but Noid and the rest are from Forburg, making the pilgrimage up north to visit the Palaceum. Että kuivaa iho tekis mieli taas kynsiä. Ei ole tuossa kuukauden tauon aikana, niin meikäläinen nahka vielä. He's real hardcore about the lifestyle. Hardcore! To the mega! And what does he do? Who is your daddy and what does he do? What do you mean do? Like for a living? No, I meant for a breakfast. Of course for a living. He's a carpenter, Sheesh. trained and all. He's very good, he just doesn't have the mindset to work like that. In a shop somewhere. Carpenter. Okay. What kind of mindset? He abides by the hardcore, sir. You would have to ask him yourself. I did. And you? Sir, I abide by the law. Jotenkin tuo pirin vetäminen ei kyllä niinku istu siihen, mutta... A strange feeling. Every now and then, something feels off about the way she speaks. She doesn't change tone, but you feel as though there's more about her,
then she lets on. And what is this pilgrimage you're talking about? It's just something poor Fallberg kids do every spring. To pass the time, we walk the entire length of Boogie Street, up to Jamrock. Or as much as possible. And why wouldn't it be? I don't know, man. Have you been down Boogie Street? It's a little bewildering. Kinda. Let's say I haven't been down on the Boogie Street. Okay. Then you should go and take a look, I guess. Boogie Street is cool. It's got a lot of immigrants and all kinds of different people. Coolio. Yeah, it sounds really cool. I might just do it if I make it there alive. Yeah. Kylläpä on huonosti leikattu kynnet tässä. Yes. Tell me about the Who do others. you want to know about? Tell me about Sauna. She's a bit odd, I have to say. Doesn't talk much. Yeah. I'm not really sure how to vibe with her, you know? Seems like she's not in a very good mood most of the time. I thought she talked too much. But earlier today she told me about Welkins. And she seemed oddly happy, like she had some idea with those little creatures. Some artistic idea. I didn't really listen, I was busy with my mic. Pelihommia vai jauhaa? Busy with my mic. You mean Andre? What do you think about the man of crabs? The crab man. Oh, the crab man. Still gives me the creeps the way he moves. I'm the crab man. But he doesn't actually come down that much, just climbs around the rafters. I just tried to stay away from the crab man. But he talks to Noid. They seem to have some thing going on. Okay. And tell me more. Beats me. Noid said they get along somehow. They're both crazy enough, I guess. Okay. Sure. What does he do? Who is his daddy and what does he do up there? Who knows? He doesn't really answer our questions, see? Not that it's easy to ask them. What are we supposed to do? Yell up at the tower? Sitä voi kokeilla. Mennään vaan sen. Haloo! Okei, kiitos tyhjästä. Mitäpä sä sanoisit tuosta munapäästä? What do you mean? Mistä se on kotoisin? Kuinka kauan se on ollut teillä? Actually, we don't know where he's from. Or who he is, really. One time we were out partying somewhere in backwater Fallberg. Mystical man. The international man of mystery. I can't remember. Maybe it was Coal City. Egg was yelling along to some jam someone was spinning. All night long. Just kept yelling Party until boy. he didn't have a shred of voice left. When the sun came up over the mines. There were mines? Yeah. It was in Coal City. Mimmi on vetänyt niin paljon kaiken näköistä haastellut liimaa, ettei muistikaan. Egg came with us. He made this wheezing puppy dog sound all the way back. Couldn't even speak. It was definitely Coal City, because it took us 2 days to walk back to the fort. Okay. He just wheezed the whole way. We never really asked why he came with us, or who he was. I think his name is Jermaine. Well, people are sweet. It is, actually. You can see it must have been a great night. The memory causes her to go silent for a moment or two. You wish you'd been there. Tell me about the others. Actually, tell me about yourself. Me? Again? Yes, I forgot. Tell about yourself. I told you, I'm a silver bird. Yes, you said that. There's that phrase again. But what does it Really mean? reminds you of- It means I don't answer questions What does it about all myself. mean? What does it all mean? Well, there's more to you than you let on. What am I not seeing? All right. There is. But I'm a police officer. You have to answer me. Is there a law that would stop me from lying, though? Yes. That would depend on the circumstances. Fair enough. Thank you. Fine, Sure. fine. Some other questions. Reaction speed legendary. Enpä usko. Meidän reaction speed on niinku 2 ja meillä pitäisi se heittää 4
12 yhteensä, eli tuplakutosilla. The silver bird has already flown away. Ei silti huono heitto, koska heitettiin 1 kutonen. Sehän oli niinku puolet matkasta. Fine. Mikä se tuo oli tuo 3? Tää oli empatia. Annoit sille sen sun parhaan hatun, mitä se ei edes käytä. Voisikohan se pyytää sille jotakin takaisin? Jos meillä olisi parempi empatia, niin me voitaisiin tuon rollata kuitenkin uudestaan. Katsotaanpa, oliko meillä pisteitä? Ei oo pisteitä, ei. Taittiin siihen logiikkaan niitä uhrata, koska se on nostettu 0. Se on enää miinus. Melkein tupla, niin. Kun heittää 1, niin sehän on niinku puolet tuplista. Nyt tuo Quicks näyttäisi olla hyvä. Muistan vielä miten tätä pelataan. Eteenpäin. Elikö tästä Andreesta ei lähde. Ai tää oli Noid. Oli se Andre, oli se piikkitukka. Tämä oli se Noid. Tästä ei lähde jotakin hyvät vipaat, mutta meillä pitää saada meidän siniaalot synkkaan tämän. No niin, sehän kävi nopea. Tää oli onneksi tuskaton. You really came through for the hardcore underground. Yes, you really came through for the hardcore underground. How come? Äläpä nyt Kitsurakin oo tommonen. The would-be leader is cut in some futuristic shapes on the floor, sweating profusely. A cell using her contact mic to listen to a tree underwater. The one with the large head is blasting the dance track on repeat, while the stained glass window behind him is rattling from the bass. Right. Well, I did it for the mankind. Okay. I don't believe you actually think you did it for all mankind, but whatever keeps you in high spirits is okay by him. Well, I just said I did. Didn't I? Noid, what do you think about the church? It's a miracle of carpentry. Dead bodies carved into total shapes. Now it can be something more. You say that as a carpenter yourself? I don't say much anything as a carpenter anymore. They tried to make me into a reckoner and a leveler. Made me a bit manic, you know. I regret the time I dedicated to that profession and that worker collective. I say things more as a member of the Ei kannata hardcore katua, side se on dance turhaa, se ei muuta community these mitään, days. miksi? The material knowledge is mega though. Guild shit. Teaches independence. Sure. How old do you think this church is? Over 300 years? That's right. The first settlers built it. Plus Mistä 6 vanha more kuin like it. Pudasjärven kirkko? On the coast here was one of the first things they did. Must have been really scared of something, but I understand. Alone on an uninhabited archipelago, forced to face themselves and nature. Nörillä on muuten suht Pre-industrial jyhkeä quantities niska. of solitude. The sea. Niin sillä Perhaps taitaa olla. something more Sillä pitää olla tommonen fundamental. koru pitämässä sitä paikalla. Selvästi treenan. Ehkä se on niin kova mossaan. Se on niinku Corey Taylor. He means something paranatural. He must... I would want to build a safe place for myself and my own as well. And what did you mean by dead Dead bodies? bodies of perennial plants. Sigma functions have left this place. It's a good thing we came along. The spiritual Okay, collapse has been then. total. Okay. And how do you like the glass work? I don't. Fuck her giving me the evil eye. That's her innocence, Dolores Day. Mind your words. You defend her, law minion. She was a mass murderer. What's up with that? Mellow, man, mellow. No one's a mass murderer. This is a house of love. Mellow yellow, man. Mass murder on the floor!
but she's pretty. She invented the beauty you're feeling. She and her glass cutters and iconographers. You set the standard, alright? Then you meet it. It's effective like that, but it is also very soft of core. That so-called beauty of hers. Well, it's anything but soft core. It's terrifying. You may be onto something, Copper Man. She's got those mass murdering hips. Jeps, and the hips don't lie. Vähän niinku Putinilla on samanlaiset. Who isn't accused of being a mass murderer these days? No one says Arno van Eyck is a mass murderer. The Anodic pioneer Rietveld is not a mass murderer. He is not accused of mass murder. Yet. Likewise, no one says Jermaine Egghead or Andre are mass murderers. You can live entirely outside No, that en minä suspicion. tarkoittanut kirjaimellisesti Billions of sitä. people go about not being guilty of mass murder. Ei minä tarkoittanut kirjaimellisesti. Just not her. Dude. But she's the innocence of humanism. Humanism seems to be a pretty big deal around here. Humanism leads to eating sugar and pigs. Humanism was invented to mass produce billions of humans. Mutta kun ne maistuu Billions hyvältä. of humans can mass produce hundreds of billions of pigs. She liked games. Her legacy, the thing we're living, isn't real life. It's a strategy for some kind of victory Is this the against real a long life? dead opponent. But Or yo, is this I'm only just the knight. fantasy? What do I know? Caught in a landslide. I don't wanna talk about her Okay. anymore. Are you settling in? Hard to say, Copman. Copman. Signs in here are distinctly wild. Gonna take a while before everything's properly synced. Tosin minähän luin sen kirjankin sitä mimmistä ja siitä ei ollut mitään I hyötyä. did get to talk to the crabman though. You mean Tiago? Anyway, he's been giving me kind of a psychic rundown of this place. Dude's seen some crazy shit, but he's actually a lot like us. Right. What do you mean? The man picks up on What stuff, does it all mean? and he knows a lot about the church. I got a lot to learn from him. Good thing you didn't squash him. Ei mulla ole edes asetta vielä. Tai siis... What's with the clothes? They're hardcore. Okay It's then. just a style, you know. Okay, take care, Noid. Date of birth generator. Ikä. True You age were born revealed. in the year 07. In the last You year are of 44 the commune of years Revachol, old. right before it fell in the old military Spoilers. hospital on the ground floor. Learning where people usually capability came to raised die 4. during a snowstorm. The revolution All had physics about pass. 1 year left to go, and the fires were still Tämähän burning oli bright. There were explosions in the blizzard. This was 44. Hyvä. Tarvittais selvästi uusi slotti sitten seuraavalla. Meillä oli joku hiton turha semmonen, josta me saatiin vaan yli miinusta. No niin se oli tämä, Poyadero. Koska me ei haluta käyttää sikarettoja, niin... me saadaan vaan -1 Esprit de Corps. Eikö tästäkään tule mitään hyötyä? Mutta on hauska olla Apocalypse Cop silti. Perception. Melko tuhti ajatus. Hyviä buffeja. Oli kyllä. Saadaan nimittäin ehkä voitettua meidän logiikka, jos me halutaan jossain vaiheessa. Tää on aika jees. Superstar Cop. Gemrock Shuffle. Better Loot. Painter's Hole. Joo. Totta kai me ollaan feministejä, meillä on hyvä empatia ja kaikki.
Hopokop. Sitä me ei ikinä luovuta. Caustic Echo. All motorics learning traced. Poja Deera on vähän semmonen. Tästä mä oon valmis luopumaan, jos me tarvitaan, koska me ei kyllä hirveästi röökkailla. Ja yksi Espiritte Core lähtee siitä, se on nyt 4, vaikka se voisi olla 5. Mutta huomatteko, logiikan voi nostaa huimaan 3 pisteeseen nyt, jos tulee semmoinen tarve, ja sen lisäksi meidän fysiikka parani entisestään, ainakin noin niin kuin passiivisesti ajateltuna. Tämä oli hieno hetki ja päivä. Tälle me puhuttiin kyllä jo viimeksi. Mä muistan, kun me yritettiin tanssia ja se ei oikein lähti. Oh, the god of dance is back! I'm dancing with the god of dance! God of Dance. Eikö se on mikä se on, mikä teki sitä River Dancea aina? Lord of Dance. Eikö mikä se on? I've been meaning to ask you what's with the hair. It's to express my individuality. Eikö me tästäkin puhuttu? Is that a bald spot? It's hard to tell for sure. Eikö me with the puhuttu few tästä still viimeksi? spikes. Is It it because looks you're like he's balding? Or because I'm balding, yes. I want to fuse the remains of my... I want to show my hair. I don't give a fuck how old you think I am. Tästähän me saatiin se I'm ajatus. 20. Me saatiin. How old are you, Andre? Not 20. Right. Is it important for you to be an individual? Of course it is. Otherwise, I'd just be another poor guy with no education and no money. General issue, man. Now I'm all that, and I have radical spikes. Fair enough. Maybe it was a bad idea. Anyway, you look at the molten toothbrush. You look like a molten toothbrush. Goodbye, officer. Goodbye, Leggy Blonde. Leggy Blonde. Olisikohan noista vegaaroista ihan nyt tarpeeksi tässä jauhettu? Päästäänkö me nyt Soonan kanssa asiaan? Ja asialla tarkoitan sitä, että päästään tutkimaan sitä maailmankaikkeudessa ollutta aukkoa. Maailmankaikkeuden aukko. Soona, mä haluaisin tutkia sitä ei sun aukkoa, mutta siis kyllä sä tiedät. How's the project going? I see that your neighbors have moved in. But all I hear is anodic dance music. What? What did you say? I said, how's the project going? I can't hear you. The music is too loud. The project, how is it going? Oh, the project. It's not going well. And why is that? There's that guy. I need him to plug a 3.5 cable into the auxiliary input so that I can route the audio Mä signal unohdin, to miten the paksu mixer tää into heton the ralliaksentti speakers. on tällä mimmillä. Rupes heti ärsyttää. Ei sillä, että sitä aksenttia vastaan mitään, mutta jotenkin tämä ärsyttää. And why wouldn't you just ask him? He doesn't listen to me. He only ever seems to care about hardcore and yekukata. Okay, I'll speak to him. Let me know how it goes. Yes. Älä huua, sä olit jo ärsyttävä aikaisemmin ja tuo ei auta yhtään asiaa. Kuulehan munaa. DeLorean Church, the place to be! Make some noise, my church people! Vibrations thump through your blue soul. The music sounds much better in the church. A hawthorn tree on Rue de Saint-Ghislain, tangled in its branches, something bronze flutters in the wind. He stands on stage behind a table, nodding along to the music Okei, waving kylläpä his se nyt hand jäi in sitä the miettimään. air. Äsken In käytiin front of tässä him, just 5 the minuuttia. audio mixer, one reel spinning. 5 minuuttia sitten. Tai 50. The other reel deck is empty. Cables run hither and thither. On one side you see an auxiliary line in with the number 4.5 written. Tarvitaanko next to me it. vielä... Tarvitaanko me vielä adapteri tähän? Egghead. Can you please route Sona's signal through your speakers? To the mega! Yeah! I can route it through auxiliary. What kind of a cable does she use? 3.5 or 4.5?
Näytti mini-plugi ole. Oh, she uses 3.5. Yeah. The auxiliary lining is 4.5 millimeter. These two don't mix. Oh no, we're going to be in this church forever. Sitä minä just ajattelin. Sama. Don't worry, I have an adapter for it right here. Hang on, this is a 4.5. We're all good people. Kylläpä oli tästä mennessä tullut paha sivujuoni. Saattaa olla tuossa kirkko syttynyt yllättäen palaamaan. Great! Someone got through to him. Please, who? Okay, let's get it all set up. Can we turn the music off, please? Can we turn the sauna off, please? Eikä the music. Everybody! Don't panic! I'm going to turn off the Arno for just a sec. For The a Arno. special scheduled event. They are so... The Arno will be back! The Arno. But we're doing something else for one moment. Alright, go tell us that Egghead is ready to... Yes. Onko se minun pakko käydä? Minä haluaisin kommunikoida tuon kanssa. Yes, what is it? Katsokaa tuota minkä näköinen se on. Toi ei kyllä ihminen eteen. Alright, Egghead plugged in the cable. Okay, but think you can ask him to turn the volume down a bit? Just in case. Maximum! Please, hyvä, kiitos Egghead. Maximum is the only way! I know Kim käy it is, kärsimättömäksi. but Niin, could tässä you tahtoo please itse turn it kukakin down tehdä. just this instance? Just this one time? Maximum is not the only way, okay? Näyttää ihan ohjelmalta. Niin, se näyttää ihan streamerilta. Mutta oot ihan oikeesti näitä kuolleet silmät ja kalapiat kasvot ja käy kaikkien hermoille. Pump it to the brick! Pump it to the hard master! There's no other way! Glue style! See? He pumps it to the hard master. It's hopeless. Well, I think what Egghead is trying to say here is that the volume button is stuck on the maximum. Pitääkö sulle kaikki selittää? Of course it is. Totta kai. Se on 11. Eikö sä nähnyt Spinal Tappi? Permanent enlightenment! Ray of sound! Absolutely. Tuleekohan nuo lasit kohta meidän niskaan? On vähän semmonen tunne, että eikä näitä seistä tuo ikkuna Never äärellä mind then. kohan. Let's get on with our project. Kaikki I'm going to kallisarvona unmute the kannattaa speakers siirtyä on a count tuosta of 5. valmiiksi hajonneesta Everyone ready? ikkunasta go. Egghead pumps his hand up in the air, waiting for the beat to drop. Teetä selvästi keitä. Born ready. Pawn ready. Ready. I'm ready if you two are detectives. Well, The lieutenant nods stoically. sure. Suddenly, your palms are sweaty. Mom The church seems spaghetti. cold and large, somehow. Mom spaghetti. My palms are sweaty. There's tightness in your chest. Anxiety. Sitä lasista, ottakaa vaan. What? Well, never mind. 5, Nyt katsotaan oikeesti laske. 4, Jesus. 3, 2, 1. You disengaged. No wind outside, no waves, no floorboards creaking. Total, continuous silence. This is unnatural. The woman looks around. In the silence, you see dust move on the floorboards. The driver of the speaker vibrates in the air and then stops.
Plasterwork begins to crumble down the walls. In the silence, a low hum starts creeping up your spine. It's a song inside you, not in the speakers, not in the room. A great bass sigh in the basement of your mind. Slowly, it builds until the air around you starts to vibrate. It's out there now, in the world. Tulikin maailmalla. Made Niin vaikuttaa. manifest. It will devour everything. Oh, fuck. It's game over, man. Game over. The floorboards, the glass, the streets and the people. Nothing will remain. Guys, what's going on? Well, just the end of the world. It ended when you said goodbye. It's getting louder. Lower. In the basins, the water looks like it's... Eipä ollutkaan jätkät niin hardcore, kun tykkäsivät esittää. Heti kun kakka meni vakavaksi, niin... What is it? Hosiana! Mother of Mega! In his mind, a tidal wave approaching from afar, swallowing entire coastlines on its way. Salvation. Kohta tipahtaa se äijä tuolta katosta. He's peaking. The worst high he's ever Läsähtää been keskelle on. lattia. Nyt alkoi kunnon hardcore todellakin. Luulot pois sulta. Viripolokka veijeriltä. I've never heard anything this hardcore in my life. The beauty and the beat! The future of dance! Planetary! Absolutely. No, Egg! It's the window! Minähän sanoin, että se hitto tulee niskaan se ikkuna. Eihän se nyt vaadi mitään hirveän nerokkuutta, että jos ruvetaan luukuttamaan rikkinäisen lasin äärellä, niin sorruttuu se loppukin. In the corner of your eye, the lieutenant steps aside, cautiously, his eyes searching for a possible evacuation route. No myöhäistä se nyt. The window is going to come down! No, the roof! Kyllä on jälkiviisasta porukka. Cracks appear on the stained glass window. Cracks run up the wooden pillars in the dark. Come down to us! Love! Egghead on valmis. Se on sinulta. Below it, all the bass grows, like the jaws of a giant compressor gnawing on metal and wood. It does not sound benevolent at all. That's it. I'm muting it. No. Don't panic. It's beautiful. Beautiful car! Beautiful life! Täytyyhän mä selvittää, mikä tää homma on. Shit! It doesn't stop. A seal? Huh? Have you? Nyt tuli kyllä lasit jonkun niska. Minähän varoitin kyllä tästä ja kohta tulee se äijä tuolta katosta alla. Yes, I've turned it off. The mic is nothing. And this has nothing to do with Mike. Andre, pull the compressor! The place is gonna come down! Fuck! I can't shut it up. The signal's passed. It's not in here. It's... This is it. A great roar. The vault of the roof twists above you. Glass shatters somewhere near the door. It's coming down. Mm-hmm. I don't know. Don't stop it, Egghead. But then it stops. Totally and utterly. As if there never was a sound. Only your ears still ring from the shock. Everybody is staring at Egghead, holding a dangling cable in his hand. A black 3-pin connector. Egghead. Egg. Mitä sä I teet? pulled the plug.
It was getting too hardcore. Come on, man. You did good, Egg. Most of the place seems to be intact. Fucking hell. Mikä nös? Programmer lady, tell me you were recording that. 4 years. 22 people. Millions Hyvällä of lukyllä se thrills. olisi tippunut se lasi tuon All that emännän time. päähän. Ei This tarvitsisi is what kuunnella we sitä were enää. up against. Egghead Just olikin poser. No erased niin, it. todellakin. Suliswolf isn't gonna believe this. Yeah, but did you record it though? It was dope. I think we can use it. Yes, Andre. I recorded it. Yes, Thank yes, you all for doing Andre. this. Eggman, you too. And you, officer. I don't know what we've discovered, but I know what it sounds like now. That's a start. Kim, mitä mieltä sinä olet? Niin kuin meidän proga älykkyys. It was very hard not to. I think you're right. There is something going on here. And you need to be very careful with it. I promise, officer. We will not play it again. No, mitä? Totta kai. Isompat kaiuttimet vaan ja uudestaan. Ehdottomasti. And what was that? I have never heard anything like that. It was mathematical information from the anomaly, presented as a waveform. That's what it was technically. Oli viesti jostain Theoretically, toisesta ulottuvuudesta. I have no idea. A voice seems muffled in the silent Me saatiin church. viestejä Is your enemmän. ears adjusting after the Jassu, explosion? miksi sinulla on tuolleet banaaneet korvis? Viestejä. Okay. What happens now? Stay here. I'm going to stay here with these lunatics. Send letters, maybe meet Lunatics. Suliswolf. Also devise further measurements. I want you Fine, to know fine. that's totally chill with I don't care, but thank you anyway. Now, I have a theory to come up with. Please. Yes. And we have to get back to stabilizing Martinez. Yes, Some tiny hard please. thing Äkki. lets go Mä en of kestä us. enää tuota naista. You're still alive. You have an explanation for all this. Somewhere deep in you. You just don't have the pieces yet. Hardly logic. Tämän takia me saatiin se meidän uusi käppi sille logiikalle, että me voidaan selittää tätä ilmi. Cop of the Apocalypse, investigated Doom commercial area, heard of Doom commercial area, pale unknown. Miten me voidaan tutustua mehtään? No ei se mitään, heitän tuplakutoset, niin homma on sillä selvä. All you hear is silence in your head. Heitin taas yhden kutosen. Vähän oli tuo ikkuna jostain syystä eessä, mutta taas puoliksi tuplat. All you hear is silence in your head. Eli mikään ei oo muuta. Nyt saatiin skill pointti. Jätetään se vielä hetkeksi hautumaan. Sitten meillä on 10 aikaa treffit siellä sen sijaan kanssa, että me saadaan se ase. Melkein tuplattais, niin. Se on melkein tuplat. Mutta kiitos, offer figurines. Takki, sen voisi käydä kyllä viemässä. Klaasia. When Kim is not around. Aivan. Nyt tilanne alkaa olla semmonen, että meillä pitää siihen ilta 10 asti Good touhut. morning! Yeah! Hardcore! No niin, tämäkin on vähän herää. That was a crazy sound we heard before. Yeah! It was awesome and scary. Se olisi Very vielä... hardcore. Se olisi vielä... Tee aika selvästi. Niin se olisi vielä parantunutkin, jos sä näet, että sinä olisi vetänyt sitä johtoa irti. No kun sä teet sun äitillekin? Too hardcore, in fact. I couldn't control it at all. What happened? It sucks up all the air in the mix until it's the only thing left. Starts compressing itself and everything around it.
completely fills up the headspace. Extreme! Inside your chest, the heart beats still with the after effects of the sound. Imagine if you could harness that power, making it pulse. Tää on niinku Dyynissä ne ääniasset. The weirding way. The horn of apocalypse, it draweth near. Yeah! Welcome to the gloaming! Is there anything we can do about it? Oh! I don't know. Maybe someone can do something with this. Sooninen ase. Tai älkää sanoko Soonalle, että mä nimesin sen mukaan. Sonic Screwdriver. Doctor Who. Well, sounds like the future could have been more hardcore than I've ever imagined. Yeah! Yeah, yeah, yeah. Alright. Mites tämä pikkipää? Antaako se meidän tanssia nyt? Oh, hey man, it's good to see you. Goodbye. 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 Baby, goodbye. En mä edes halua noille muille puhua, kun on niin mälsi. Ei tippunut edes se äijä sieltä katosta tänne alas. Tässä kyllä kuuluu joku. Mitäs Kim? Miten? Yes. Onko nyt Logic formidable? You pick over what's left of your frontal Taas cortex, puolikas tupla. but no compelling. Tänään on tullut paljon puolikkaita tuplia. Voispa yhdistää 2 puolikasta tuplaa 9 tuplaksi. Ai niin, tekö sitä lasia katsoa? Tuliko siihen jotakin? The mother of humanism stands above you, a precious and I can't complex give this wax figure painting. into her. Pitäisikö käydä sieltä panttilainaamasta ostamassa lisää niitä figuureja ja tarjota sille semmoista? En tiedä. Ehkä mä saatais joku visio. Yhtä paljon tästä pelistä on tämä äijän pääsisäistä kuin oikeasti konkreettista ja ulkoista, niin kaikki voi johtaa kaikki. Kuka tietääkin. Täällä on kyllä paska keli. Kevät on tulossa selvästi. Quick save. Lähdetään juoksentelemaan. Unohdinkin, että tässähän saattaa juoksennella ja kaikki. Ei soiteta nyt vielä mihinkään. Onko vähän tutkiskella. Jos täällä meillä piti 10 treffata sitten se meidän asevaras. Tänä aikaa. Se sitä varastanut, kun se osti sen rehellisesti sieltä panttilainaamosta, mutta... Ai niin, onko muuten streamin laatu nykyään minkälainen, kun sitä on niin kauan kun viimeksi pelattiin, kun mä muistelin, että silloin oli vähän niitä laatuasioita, mitä mä säädin, ja mä en nyt enää oikein muista, että kun sitä bitratea silloin vähän joku miettii, kun yritin sitä Vampire Survivorsiakin striimata ja tälleen, niin You see, a slogan used to... saattaa olla sen jälkeen jotain sääjiä. Ehkä tässä voi olla vähemmän FPS ja niinku skarpimpi periaatteessa pitäisi olla tämä kuva. Ennen varsinkin jos liikutti yhtään mitään, niin se meni aika mössöiseksi helposti ja kaikki nämä jutut, niin ne ei ole kovin teräviä ikinä nämä tekstuurit. Kyllä tää on ihan hyvä tänään. Sehän riittää. Sehän riittää ja vaikka mihin. Ei sitä kuuhun tarvii mennäkään. Saattaa olla, että sitten niinku on vähän semmoista jankinessia joissakin scrollauksissa ja tämmöstä, mutta jos muuta vaan pysyisi sillä suht terävänä, ettei mene pikselipuuruksi mikään. Se on tärkeää. Dingu, dingu, ding, dingu, dingu. YouTube jossain vaiheessa valittiin, että minun äänen bitrate ei ole riittävä. Nähtävästi se silti on toiminut hyvin. Enemmän zoomia kyllä, siinä päähahmon portrait vasemmassa alalaidassa on melkein piilossa. Niinkö? Hyvä kun sanoit. Mulla on se Super Mario jäljiltä, katoppa tuo on tuolla sivussa tuo. Mulla oli siirretty tuo sillä, että mulla mahtuu se live splitti tuohon.
Live splitti mahtuu tuohon ruutuun. Nyt se pitäisi olla ihan aukko. Eikö vaan? Jännä kun ihmiset ei ikinä sanoo noista. Mulla on monesti ollut monta tuntia väärä kuvaussuoja, mutta porukka tyytyväisenä kahtoo. Saa niistä huomauttaa, jos siinä ei vikka. Niin on se selittääkin, kyllä. Se oli ihan minun unohtama juttu. Minä en monesti myöskään muista säätää niitä kuvasuhteita ja tommosia aina kohilleen. Sitten ei jälkikäteen katsoa VODista, että voi perse. Tää on ollut monta tuntia ihan väärillä asetuksilla, eikä kukaan sanonut yhtään mitään. Ihmiset, te olette liian vähän tyytyväisiä. Nyt näkyy kaikki, hyvä. Se oli jäänyt tosiaan vähän tänne vinksalle. Mutta eipä onneksi mitään kauhean tällä rannossa mitään sikäli kauhean tärkeää tietoa. Kyllähän moraalia voitaisiin parantaa. Suomalainen on semmonen, että suomalainen ei valita se, vaikka syö kylmän perunamuusin ja kumisen pihvin ravintolassa ennemmin kuin sanoo tarjoilijalle mitään. Kyllä tässä pelissä ainakin pysyy hyvin kerralla, vaikka näkyisikin vaikka keskikohta ruutusta. Se on ihan kastuttu. Suomalainen ei valita. Eikä sitä nyt tyhjästä tarvitse. Mutta tämä kaunis portretti jää näkyy. Onhan tuonne estetiikka. No niin, tossa on sun takki ja käytiin sitten vielä pesullakin. My jacket? Niin. Se oli paskana, niin se on nyt puhe. A look of consternation crosses the man's face. He looks at you, then at his bottle. Muista, kun sen käskit, että käydään etsiä se takki. What the fuck are you talking about, Tequila? No eikä tämä ole sun takki. Foam? That's medium concept stuff, not my style at all. I can't believe I'm saying this, but maybe you should lay off the booze. It's fucking with your head. Sheesh. I'm calling it. It's neurological. Well, your loss, I'm keeping the jacket for myself. That shit is so medium concept, I wouldn't touch it with a stick. But yeah, okay. I'm sure it looks great on you. Well, mutta älä kerro Abigailille. It's an okay jacket, if you are into that look. Kim, kuka kysyy sinulta? Mikä heitä on muotipoliisi sinä olet? Eikö se on ihan tavallinen poliisi? Okay. Nyt lähdetään menee. Kim, haluatko sä vielä sanoa lisää sitä takista vai mikä tämä homma? I've been meaning to have a little chat with you about your sense of style. No nyt se alkaa. Itse piti sitä heitä pisfagot takkia äsken. My style. To be perfectly blunt, you are dressed like a bum, and you smell like one too. The fuck, man? Mistä tämä nyt yhtäkkiä lähti? You have developed a bit of a rind over the past few days. Sori, minun uudessa asunnossa ei ole ammetta. Minä olisin käynyt pesulla muuta. The lieutenant's right. You're the acrid sweet smell of decay that makes respectable people wrinkle their noses. The room evacuating fart. Kim, mikä on Hobocop? Mitä sä niinku kuvittelit? The lieutenant sighs. You know the expression, Ei se ole the pelkkä clothes made lempinen. the man. Se on titteli. The right outfit, Muotipoliisi in the tekee right pidätyksen. situation, Niin all the näyttää, että se difference vissiin in the tekee world. kansalaispidätyksen. Tai no, kai se on tietenkin poliisi. Well. Okay. We could be style buddies. Let's not get ahead of ourselves, detective. Koska me oltiin jo aikaisemmin. Meillä oli mätsäävät takit. A warm smile. Anyway, we should probably get back to the case. Äkkiäpä se unohti se, että me oltiin jo style buddies jo aikaisemmin. Peace faggot. Miksi kukat täällä kylässä ei tiedä niistä hanskoista? Jonkun piti tietää. The scruffy-haired little boy kicks a stone while Tälläkin mä käytiin silloin puhumassa. Ja onko täällä kylässä mukaan enemmän lapsia kuin nämä kolme? I don't think so. Hello, mister. Little Lily. Are you Lillian's daughter? Yes, I am. Little Lily. You know my mom? Yes. We met earlier. That's nice. My mom is great. And those She's never twins angry or are anything. your brothers? Yes. They look the same.
The look Sometimes I identical, can't tell right? them they look identical. Yes. Bye! Unoha sitten se hanska. Ehkä aika ei ole vielä kypsä. Meillä alkaa aika hyvällä mallilla olla questit, mutta British on. Eikö niin? Ei se ollut niistä hanskoista. Ne hanskathan me löydettiin, vai se oli tämä trap. Local kids might know. Well. Onkohan ne syönyt ne heinäsirkat sieltä? Käyn tutkimassa. Täytyy olla johtolanko. Täyttää muutakin. Mitä tahansa lankoja tässä. Lankolieri. Local kids might know. Well, maybe they don't. Maybe they will. Ai niin, siellähän oli se yksi ansa siellä ylhäällä. Olisiko sitä voinut tutkia vielä tarkemmin? Missä me ollaan? Me on väärällä puolella. Älä mene sinne. Ei tarvitse mennä sinne. Tässä tee tehdä. Ottaa vaikka vähän piirakkaa lipasta tässä ja kaikki. Tässä näin niin ilta 7 aikaan normaalisti, niin minä olisin alkamassa palvelemaan koiran tarpeita, mutta kun hänestä nyt on aika jättänyt, niin sittenhän se on sama vaikka stream. Tutkitaanpa uudemmin tätä ansaa tarkemmin. There's nothing else to do with the Fine. Ei sitten tutkita sitä. Anna sen sitten olla. Mikä se oli silloin? Se näki täällä, kun täällä oli jotakin, mutta sitä ei voi tutkia. Mäkellään eritä vaistot ja aistit. Lirpakan vaikutuskin on lakannut. Se ei kyllä käy päänsä. Uses left 1. Se on sentään 5. Speed button. Speed button. Wow! Oh yeah. Moraali. Kuka sitä tarvii? Otetaan vähän nosapeliä parannetusta. Aistit teräväksi ja menoksi. Onko se maksimissa se persepti, se 8? Kyllä meillä nyt 8 pitäisi haistaa kaikki mahdollinen. Kaikki mahdollinen. Mitäs sitten? Kirkkohomma on suoritettu. Sitten on se yksi ovi tuossa, mitä me ei yritetty aukaista, koska se oli punainen ja mä ajattelin, että yritetään sitä vasta sitten, kun ainakin se oli interfacing se ovi. Eikö ollutkin? Ja siinä oli punainen rolli, sitä voi yrittää vaan kerran. Interfacing impossible. Eli oikeastaan käytännössä ihan sama mitä me tehdään, niin ainoastaan tupla tuossa. Mä oon heitetty niitä puolikkaita tuplia, niin olisiko nyt kokonaan se aika? No se ei vaan varalta. Nyt aukastaa tuo ovi. Ei varmaan mitään apua siitäkään kvalsundi. An old door, worn by elements, guards the depot. The wind has... You rattle the handle a bit, then push on the door with all your weight. It does not budge. Not only is it locked, it's also jammed shut. Fine. The door is shut tight. How can we get in there? We don't get in there. What do you mean? We get in the... like everywhere. Frankly, you're just going to have to accept the fact that you can't get in through every single door.
I'm not gonna accept this. The door could be part of the investigation. Relax. No one's hiding in there. If we can't open it, others can't either. And thus they can't get in. Siinä on logiikka, mutta entä jos on takaovi? Hyvä on Kim. Mä en voi päihittää sun logiikkaa nyt tällä hetkellä. Tällä hetkellä se on logiikka on päihittämätön. Otetaanpas mitään muuta. Tämä oli niinku kello 10. Joo, siihen on pieni aika. Se figuriini. Tiitus. Pitikö sitä uhkailla vai mä en enää muista. Tälle me ei kyllä tehdä mitään. Antaa sen olla. Karten voi työntää sen linnun vaikka. Vain armor. Eikö meillä ole joka? Ai niin, kypärä puuttuu vielä. Se kypärä, joka heitettiin sinne mereen. Alkaa meillä niin lista käydä lyhyeksi pikkuhiljaa kaikista asioista, mitkä on rästissä ja tekemättä. Tarkistetaanpa se tilanne siitä tiituksesta, että mikä se oli. Pitikö sitä uhkailla vai nahkailla vai mitä sille piti tehdä? Pale Unknown. Olikohan kirjastossa joku kirja siihen liittyy? Tai kirjakaupassa. Sano sitä kirjastoksi, koska mä käyn aina vaan lukemassa sillä. Mitä? Onko täällä uudestaan karaoke? Nälkään meidän hirveästi puhuttu vielä. You look like shit. Ootko sä nähnyt sun omaa portreittia? And I don't mean that as a metaphor. No, you don't. You look like a young god. I look like a young god. Say nothing, just flex. Oh god. It's the fucking muscle thing. He is secretly admiring your sea Tässä on sama muscles. äijä, joka Everyone vinkui is. siellä yhden puhelun taustalla silloin aikaisemmin, kun soitin. Oh, come on, Jean. It looks like it's been a rough week on you. Sean, onko tämä se meidän pari? It's not just this week. What you want? Mulla on uusi pari. Don't even try to win him over. You won't. You know what it is. It's like the two of you know each other. Just ask him. You know me from somewhere, partner. Oh, I definitely know you from somewhere. Another life. Another life? Yes, from another life. A different life. Maybe the life of a police officer belonging to the ranks of... To what station do you think you would belong in this alternate and totally fictional reality? 69. He seems to be observing you through the reflective glass of his eyewear. There's no reply. Perhaps repeat it? 69. Repeating it gets no reaction from the man with the sunglasses. Suddenly, the world is very quiet. Even the howling wind outside sounds a bit embarrassed. 41st. Okay. Sheesh. That's plausible. That's entirely plausible. Now we're really getting somewhere. Somewhere good. Right. Okay, see you around. Watch out for yourself, loser. That voice, so very familiar. I recognize. Did you hear it when calling to your station? And Yes, I reporting your did. badge missing? I already thought about it. Oh, really? I wonder where. That's the where you remember me from? Yes, maybe. Okay then. It's probably a coincidence. People sound alike. Mulukkupartneri. Okay, the man with the sunglasses and his hypothetical Station 41. Weird, right? Well, it was perfectly normal. There's something missing here. Something you can't put our finger on. You know what? Just ask him. I know it sounds crazy, and you'll probably get laughed at. But still. Harmi, että mulla on parempi logiikka tuolla kuin tuolla pelihahmolla. Tää on turhauttava hetki. I don't wanna waste my Of time. course, yes.
Screw that dude. Tää hyötyä siitä mukaan. Mulla on uusi pari. Se on paljon parempi. It's you again. Me ollaan style buddies. Kaikki. Ai niin, se Evrattihan sanoo, että sun pitää sanoa minulle. Tämä on vähän niinku Lukasenkka ja Evratti on Puuti. Joten alhan puhuu. Oh, so you went and talked to my mommy, and now she's making me play with you. Is that it, lawman? Basically. And what's gonna happen if we don't? You gonna go and tell on us? Huh? Huh? Why don't you push me some more and find out, Gimp? You gonna let him talk to me like that, Titus? Sehän provosoitu helposti. Sitä ei selvästikään ensimmäistä kertaa sanottu kimpiksi. Let's see. Yeah, I guess I am, you big pussy. Tämmöiset jäpät kunnioittaa vaan tuommoista The puhetta. old man sent word you'd be around again. That's the reason I'm being so forthcoming with you. Don't wear it out. Miksi meillä on näin huono retoriikka? Me tarvitaan taas säikähti heti niin. Taas tarvitaan tuplaheitto. Nyt ei oikein lähtenyt tupla, mutta eiköhän me ainakin puolikkaat heitet. I don't know what went wrong the last time. You have so many good ideas here. Make them all see they're puppets on a string. Fuck. Kim, I'm going to need your gun. That is absolutely not going to happen. Gun me, Kim. Just gun me. But I didn't say anything. What are they whispering, Titus? I can't hear anything. I don't know. Some kind of bitch fight, I think. Hey, bitches. No fighting in the union booth. Talk or walk. Bitches. You're a horrible gunless cop. This is all because you don't have a gun. You're never going to convince anyone without a gun. Fine. Heitetään se ase, mä tuun sitten takaisin. Mä en tarvitse Kimin asetta, kun mulla on kohta oma. Ja mulla on siihen luoti. Mä en tarvitse kuin yhden. Get the whole story from Tyrus. This hardy boys. No ei se mitään. Entä tää muikkeli? Onko sille mitään sanottava? I've got nothing to say to you. Se vastasi siihen kysymykseen aika suoraan. Tunti aikaa lähdetään hakkeen se ase. Kim ei enää. Kim rupesi pihtaamaan. En anna enää sulle aseetta, sä viimeksi yritit ampua. No niin. Niin. Se on se riski, mikä täytyy ottaa, jos mä kanssa täällä ratkoo rikoksia. Tuomme ratkaistiin jo, siihen oli joku kännipäissä peruuttanut. Pystykö tässä istua vasta sitten, kun Kim ei ole paikalla? The worn and beaten wooden planks of the bench do not... We can sit on benches after we've solved the murder. Let's go. You can revisit the bench if you ever need to pass the time when Lieutenant Kitsuragi is gone. No mutta miksi mä voin sen kanssa istua siinä? Mulla tarvii tuntia odotella. Miten mä saan tunnin kulun? Eikö mulla lukea kirje? Kai se on ainut vaihtoehto. Medicinal purposes of the pail. Medicinal purposes of the pail. Very well. First, choose a base ingredient. Ginger root. Next, you'll need to combine the base with some ingredient aloe vera with, extra. and lastly, is there anything And else wild you'd like ginger. to add? The ginger root will help with the nausea, and the birch bark tea will help you flush out the toxins. The ginseng should give you more energy as a nice bonus. Great, so where can I get all this stuff? From the pail, of course. Or perhaps from some enterprising entrepreneur, where you would find one of those, though.
The book. Puoli tuntia meni tuohon hyvin. Nyt voin pikamatkustaa se toiselle puolelle ja käyttää toinen. Mä luulen, että mä tarvitsen sitä Kimi-asetta vielä, kunhan me haetaan se meidän. Tosin mä veikkaan, että se Mimmi, jolla se on se minun tykki, niin sillä ei varmaan siihen panoksia. Tuskin mä olisin sitä panoksineen myynyt sinne panttilainaamaan. Käydä kattoo, että olisiko se etuajassa. Ei näy. Mennään tänne piiloon ottamaan ja luetaan sillä aikaa vielä yksi resepti, niin se tulee. Medicinal purpose. Very well. First, Meadow-rune, you'll need to whiskey, lastly, and is that you've pomegranate created seeds. a delicious tincture of whiskey and ginger. According to the pharmacopoeia, it should increase your energy and focus. Pharmacopoeia? Though if only you could find one of these right now and drink the shit out of it. The book said it's good for you, so it would be okay. Would you like to try again? Yes. Very well. First, How about mint? next, you'll need to combine With the base ingredient vähän with. koivua. Lastly, is there anything else? Yes, okay. You've created a delicious tincture of whiskey and ginger. If only you Aina could se find one sanoo. of these right now. And would you like to try again? Okay, You okay. close the book. Unohda se. Tarpeeksi lähellä 10. Onhan se jo vähän yli 10. Vitsi, paikotus on lakana. Olisikohan pitänyt ottaa pikku lirpakat tässä. Mikä tuolla? Ei se ollut se tyyppi. Eikö se täällä Boardwalkilla pitänyt olla se nainen? 10 aikaa. Joko me missattiin se nyt, kun se on varti yli 10. Near the old fish market. Until you see the boardwalk. Okay, okay. No tää on fish market. Katsotaan, mennäänpä sillä aina, kun se sanoo. Fishing village ja sitten boardwalkille. Ja me tullaan täältä fishing villagen suunnasta. Until we see the boardwalk. Onko se tuo vasemmalla oleva vai tuo ylhäällä oleva? Tekin mä tulkittiin, että se olisi ollut tässä ylhäällä. Kai se nyt 15 minuuttia malttaa meitä odottaa. Mä oon aika varma, että se on tuolla ylhäällä, mutta ei sitä kyllä näkyy. Luettiinko mä liian pitkää kirjaa? Ja sitten se vaan niinku katsoo, että ihan se vaan lukee kirjaa, mä kävelee ohi tästä. Sehän ei kyllä käy pääse, mä tarvitsen se tyki. Kime ei aina enää lainaa sen oma. Tuliko tästä nyt arteen? Mitäs tästä? Ja palvelee, mä tarvin teetä. Pikkusen matea sinne sekkaan, kun haakottaa pirusti. Kyllä se tuo on se portulkki, jos minä mistään mitään tajuu. Ehkä se ei uskalta tulla, kun se luuli, että joku Spurku on lukemassa kirjaa siellä. Nyt se on sillä aikaa tullut, kun mä käytiin hölökkää. Near the old siellä. Yritäs Tapiolla pysty highlighttaa esiin, joo kyllä. Ja myös oikea hiirennäppäin toimii. Put your hands where I can see them. Mitä helvettiä? Nyt on oikein erikoinen tappaus. The pigs has arrived. Show me your hands. This is the pigs. Show me your hands. Right now! Show me your hands! Right now! Yeah. So. Scavenged, battery-powered police lights protrude from her back. The flickering light show reveals a gun in her shaking hand. Madame, please drop the firearm immediately. No nyt eskaloit. Kim
innostu. Älä huoli, Kim, ei sillä ole panoksia siihen. Tai paitsi mulla on miekka. Miksi tää ei pidä sitä miekkaa? Toisella on pistooli. Toinen Sokialla ajalla on pistooli ja juopolla on miekka. Katsotaan kuka tämä voi. You shouldn't be here. Something's very wrong with her. She's completely out of control. Muumipeikko tussor. Well, the saber is only decorative. It's not a threat to you. Failure to comply. Suspect is displaying aggression. Officer, under duress! Officer, under duress! Tuo on kahtonut liian monta poliisit jaksoa. I am the police. Don't move. Don't move. Hands on your head. Suspect is armed and dangerous. Yes, I'm not moving. Suspect is on the loose. Suspect at large. Officer, administer street justice at our own peril. That one extra lick with a baton or extra knee strike above was what was actually required. Suspect is under control. Suspect is under control. Okie dokie. Be careful, detective. Don't do anything that might set her off. Ei tulis mieleenkin. This is dangerous. You're 70% certain you always leave your Fuck. gun loaded. Totta kai se on hand-eye coordination. You always leave your gun... Eihän... Totta kai se on hand-eye coordination. Mä en yhtään semmoista heittävää on. Please identify yourself, ma'am. It's a goddamn police shitbag. Have the pavement. You're under arrest. As she waves her Toivottavasti Kim hands, ei joudu you notice murhaamaan tuota familiar naista, looking koska ankles and packets sticking silläkään out ei of the varmaan mountain enempää police panoksia. get on her back. Medicine or drugs? Magnesium, Dramamine, maybe even speed. My God, she has speed on her. Ai niin, What else? siis tää speedia olisi pitänyt kyllä ottaa. Are you on drugs? Confiscated contraband. Restricted access. 2 kilos missing. Eyewitness report compromised. I don't think she's on drugs. Being off drugs might actually be the problem here. Vähän niinku story of my life. We can solve this peacefully. Please lower the weapon. Officer in need of assistance. Suspect at large. Get on the ground. Ei tarvii veivata niitä valoja. Ma'am, please. Tuo alkaa häiritä. We want to help you, but you need to lower Missä that minun weapon. oma... Doesn't want to hurt her. This is flight or fight. Do or die. Let's just talk. Disturbance reported. Authorized deadly force. Sector, take the shot. Big red key. Big red Säästetään vielä ammuksia hetken aikaa. Vielä hetken aikaa. We are the police. Back up. Back up. Back up. Status unconfirmed. Yeah, back her up. Right up against those boxes and do some sex healing. Mielenkiintoinen twisti. Eikä kovin yllättävä, mutta... Baby, you know who I am. I'm with the remote viewers division. But back up. I thought Mr. Moran. Aggravated assault. Carried out. Suspect on foot. Mitä todellakin. Eikä tää oo edes päissä. What's the situation, officer? Law enforcement compromised. Impersonating a police officer. We are cops. Look, white rectangles. License and registration. License and registration. Come in dispatch. Sector. Azimuth. Azimuth. She's losing it.
One twitch and there would be blood. Fuck. Tuo punainen heitto. We can't leave. A delirious civilian is pointing a firearm at us. Your Fine. firearm. She's frantic, confused, teetering under all that gear. There's an opening if you just move fast enough. If not, the lieutenant's got her in his sights. Sorry, Kim. Like when he had the hanged man in his sights. You're a dead man. I know myself. I'm gonna fail. Sure, you're you. But how do we end this? She's not just gonna let you leave. Go for it. Suicide by cop. Split second decision. Eat Mä lead. tiesin, ettei sillä ole panoksia. God. I almost Tiesin blew her head sen. off. Mulla on jännitti enemmän, että Kim ampuuko se sen vai. What is this? This isn't police issue. Police weapons have bullets. Enkä mä ois sitä vienyt kanikonttoriin ladattuna sen. Police guns have bullets. What is this? Why did you sell me this? Tiesi, ettei sillä ole She panoksia. looks Olen varmasti. devastated. 100%. Grab the gun right now. This No one ever cares. Ja nyt näet, miltä ladattu sen Why näet. would they treat me like this? Oh, well. We need to figure out what to do with her now. Nobody's ever Mitä? No nyt around. ammutaan sitä. Nobody ever comes to visit me. Well, should we just arrest her? I don't think there's any need for that. In her current state, Miten niin se and yritti without a gun, ampua meikä? she isn't really a threat to anyone. Just äsken yritti ampua ihmisiä ja nyt se sanoo, että siitä ei ole mitään We vaaraa. could let Titus know. This is a perfect problem for the local peacekeepers to handle. They might even know her Tuo on family. varmaan Tiituksen äiti. I was really hoping I can give her one of those station call slips. That would just be a waste of paper. Suoraan Look at selliin her. vai niinpä? She's not going to respond to a station slip. I don't wanna endorse Hardy Boys' inflated sense of self-worth. Toisaalta saataisiko me niiden luottamus sitten sillä tavalla? Okay, that settles it. I'll contact my station after we wrap it up for the day. They can contact the sanitarium and handle the logistics. But I think we're done here for now. Please, leave the radio on. She stands motionless, just a heap of clothes and flashes now. Maybe if you search her once more. Niin, käydään vähän kopeilemassa. Nyt kun se ajatus heräsi, niin siitä on vaikea päästä eroon. Kyllähän kaikki miehet tietää. The woman stands slumped. She looks catatonic under her mountain of RCM paraphernalia. Mitäs ne oli ne lääkkeet? Mitäs oli takavari? Is one of those things a police cap? There were narcotics in there too. You're thinking of taking No them? nyt. Do. Hattu tänne. She doesn't even flinch as you reach Purkupupo out on and kestänyt aivan liian disentangle kauan. the familiar-looking lieutenant's cap from her mountain of RCM Asi paraphernalia. koppalakki. Is that yours? It's hard to say. Totta kai It's se been on so minun. long since you wore yours. Well, I think so. The lieutenant nods. Confiscate the narcotics. You take the file of Pyrrolidon Uudissa ja and the bottle of pyrholidonia. speed Sitä me as tarvitaan. evidence, obviously. Koska meidän draama on niin huono. Tai empatia. You might not want to take those. You seem to have a slight problem. Mitä nää selität? Minähän on
Melkein ratkaissut tämän meidän keisiin ja ainoastaan Listen päättänyt. to him, for once. Dude, I need to do this case. I need everything I can get. Right. Okay. Shake her sword. The old woman doesn't react to your... Ai, se ei halunnut seksuaalista parannusta. Oi, sä pyrhodilodinodino. 5 käyttö. Tätä me ei saatu mistään ostettua lisää ja nyt me saatiin sitä lisää. Tämä oli hyvä juttu. Ja koppalakki. Reaction speed. Fuck that. Mitä hyötyä siitä ikinä meille on ollut? Se on törkeän näköinen hattu, pakko kyllä sanoa. Tuo on niinku ihan tämmöstä kunnon tommonen Tom Finland. Kahtokaa tuota nyt. Sturdy and comfortable. Member of an organization. Komia on hattu kyllä. Respect my authority. Tämä sopisi niiden viiksien kanssa ihan hyvin. Tästä retoriikka on -1 reaktiospidi. Meidän reaktiospidillä on, on se 1 silti. Mutta kun retoriikkakin on auktoriteetti tärkeämpi. En tiedä. On tuo vähän liikaa kyllä. Itse kun piti antaa se tuo lippahattu sille mimmille, joka ei edes arvostanut sitä koko paskaa. Turhautta ja tympässä. Nyt on ase, nyt lähdetään Hardy Boysiin. Hardy Boysiin juttu sille. Tiitus saa luvan alkaa puhua. Näyttäpä vaan. Näyttäpä vaan. Ai niin se muori. Sattukohan sille kävi jättää puhumassa. Hei, mutta jos tuo menee nyt nukkumaan tuo Kim, niin voinko mä käydä sille mimmelle juttelen kanssa? Jos se on vielä sillä katolla. Kauppa Tiitus, mikä meikälään. It's you again. What is Ai niin, mulla ei ole käjessä. Lokkeli. Kävi on pyörätty. Katsokaa tätä. Pepperbox pistol. Armed and dangerous. 3-piippunen. Holding the gun feels natural and satisfying. It's like an extension of your arm. The polished wooden handle almost fusing into your palm. Arm isn't what I was thinking. I think my hand recognizes. It reminds you of the day you first held it, with fear and respect, hoping you don't have to use it in vain. The sun was out in Jamrock. This gun, Sunrise Parabellum, will be the only thing standing between you and the all-consuming nothingness that threatens to eat the world. Nyt aseen diplomatia sujuu, kun löytyy hand cannon kätöisesti. Rupeaa tapahtuu. Kuulustelut saa ihan uuden rytmin. It's you again. What is it? Locked. Ja niin retoriikka kärsii, kun on tuo dipo päässyt vielä. Olisi kannattanut saattaa aikaisemmin pois. No, meillä on se 1 piste käytettävänä edelleen. Kohta 2 pistettä, joten on tässä nyt sikäli vielä kaiken näköisiä mahdollisuuksia. Hei, mihin ne hävisi meikä pari? Mä olisin halunnut näyttää sillä, että mulla on se mun tykki. Well. Ai niinkö se hiton lynkkausjoukko, milloinhan se tulee? Kun nehän aika noille tyypeille kostaa ne palakkasotilaat. Eikö Kim, sulla olisi aika mennä nyt nukkumaan? Kim, voitko mennä nukkumaan?
Pitääkö minun esittää meneväni sinne vajaa, että se uskaltaa päästä? Parana kyttä, kun kyttää vaan. Kyttä. Pitää veivata ja säätää. Kim ei voi jättää meitä rauhaan, seuraa minua kuin varjo. Fine. Onneksi on pikamatkustus. Shaks. No niin, Kim, minä menen nukkumaan. It's getting cold this late. Good night, officer. Enter the shack. Shack man. Vieläkään en löydä täältä mitään. Trucks race learning caps. Totta. Eli jos mä ottaisin lirpakkaa, niin voisinko mä nostaa perceptioni 8? Niin se nousee 8, jos mä laitan sen, mutta voisinko mä nostaa se pysyvästi 8? Ja sitten ottaa lisää, jolloin se nousisi 9. Kuka tietää? Hei, jos katsellaan muikkelilla mitään tietoa niistä lapsista, että onko näkenyt Surkea niitä. Waves are beginning to die down. Look at those little bastards. Oh? Well, how can... Ehkä ei. Muidu. Fine. Kävän puhuu sille Glaasille, jos vielä löytyy sieltä. Jos se vielä löytyy sieltä katolta. Choice Messier. Miksihän se näkyy tuossa? Siinä ei ole mitään questia, mutta silläkin ehkä jotain pystyy. Ota vaan, se on muikku siellä katolla ennen kuin mennään kiipeilemään. Onhan se siellä. Nyt kun Kimistä on päästy eroon, niin voidaan käydä vähän. Tiedätte. Kuulustelemassa. Kuulostellaan. About Friday night. Feels alright. Ai niin, skillpointin tarvii, että voi unohtaa sen vanha ajatuksen. Jos sitten tulee uusi ajatus jossain vaiheessa. Tässä ei ole mitään mielenkiintoista. This window. Fine. Teisö on melkein 8. Äkkiä hujahtaa tuo ja me ollaan vieläkään sitä teetä. Täytyy ottaa kohta semmonen pissa ja tee tauko. I was just thinking, what a nice evening it is for taking part in a murder investigation. Now that Kim isn't here, let's talk about Sunday night. Yes. The night before I saw you in the hallway and reminded you you're a police officer. Yes. Did you hear something from my room? Hey, move on. It's one of the first things I remember doing in Elysium. Wow. Elysium. You don't hear that term often. She's a glib girl. It's in the title. But she liked the wording. Did you hear something Sunday night from my room? There was the usual ruckus. Loud disco music. And any visitors? I can't say. Probably not.
And Sounded like you were you flying mentioned solo. loud disco music. Oh, yes. Various artists. Ostentatious orchestrations prime among them. Oh, were huge where I come from. I was very young then, of course. Like 7. The land of ooh. Life gets hard, but we go on. We did go on, all right. I don't know about that. At around 2 o'clock, the disco stopped and there was a change of pace. And what happened? A slow, sad song started playing. Oh yeah. Like organ music on repeat. Onko se That se went mitä on for me quite a laulettiin? while. What was... Some of that time you were yelling What along was to I it, singing? that it doesn't matter anymore. Sama and that biisi. we're alone now. It doesn't It was difficult to tell. matter The song itself was very quiet anymore. and soft, but you sounded like a wounded boar, sir. It was hard to understand what you were singing on top of it. No. Then what happened? Then you started screaming and trashed the place. Okay. Vissiin kun ei osunut nuotti, niin meni hermo. Are you sure I wasn't being assaulted? No, it didn't sound like there was a fight. It sounded like someone was trashing their room. A window was smashed, the tape player probably, the song stopped. Eikö se oli And kenkä? furniture too. A real destructathon. There was screaming. Then I think Se you oli passed out. kenkä. Was there anything There else? was. I think you screamed that you didn't want to be this type of animal anymore. I may have misheard, but it was sort of memorable. Ehkä ihan hyvä, että se kanitti sen pyssyn. I went out afterwards. Everything was quiet by then. Around 4 or 5. And that was it. Okay, thank you. Say nothing. She feeds herself another cigarette. Can I ask more about you for the record? Sure. Ei mitään uutta. The record. So official. Mikäs tämä nyt oli? Police. Volition. Pitäisikö nukkua yö ja katsoa mitä huomenna tuo tullessaan vai... Damaged ledger. Mitä? Siinäkin on joku logiikkapulma. It's the ledger you found in the trash. A cabbage of papers hanging from the board, with the permeables drawer inside. It's barely held together by a clip, then made complete Olisi by pitänyt the tutkia faint tämä smell silloin, of kun urinal cleaner. Silloin kun meillä oli se boosti. Tää logiikalla sit vähän, en oo ensiklopedi. Meillä on ainakin se logiikkatakki, jos meillä on logiikkalase. Visual calculus. Tämä on logiikkalase. Tuo takki. It's the ledger you found in the trash. A cabbage of papers hanging Ei from the vieläkään kun board, with the heitetään 8. permeables drawer. Yes, at last. You find Kerrankin a way to puolikas piece them tupla riittää. together using the alphanumeric code on the margin. HDB 41, HDB. date of initialization and time of arrival on the scene, followed by the title. For example, HDB Yes, yes. 411. Official precinct. Why, yes, your precinct number is 41. HDB. Every last Harry de alphanumeric Boer. in the files begins with it. And these are your Harrier Yes. de Bois, HDB. Okei, okei. Square bullet hole. It would be very interesting to read about Tänään these, syödäkin jotain. wouldn't it? Itse mietin vähän I samaa. mean, there seems to be a square shape. That's all you got. Sitä From the pitää half hour ihmisen you jotakin spent piecing it syödä. together. Toxicology showed the entry would... Who knows? Those pages are missing. Don't worry. Hirveästi tästä One tekstiä. day. I can receive Not much has this. changed in the meanwhile. A bunch of sodden papers still sags from the clipboard.
Process, read a case It file. takes about half an hour to be... Not much. Arson. Petty theft. You don't exactly... Okei. No, se saatiin ratkaistua ja sitten saatiin sen verran expa, että saatiin toinen piste. Kykypiste. Multi Dice Maker, Shivers, Legendary. Ja Mirror, Encyclopedia Forward. Choice, Messer. Conceptualization. Sekinhän meillä oli. Meillä ykkönen. Fine. Ehkäpä me ei aleta niitä kaikkia juoksemaan tässä kohtaa, vaan mä luulen, että on aika mennä sinne majaan ja sitten ottaa semmonen pikkuinen kusitauko ja minä teen teetä ja voisin lämmittää parit piirakat. Minäkin saan vähän syömäkseni ja juomakseni, mutta ei jätetä nyt vielä kesken. Otetaan tästä minun tilanteesta nyt se iloisen tai irti, että voidaan striimata tällainen keskeytyksettä illalla, kun ei tarvitse lähteä ulkoilemaan välttämättä vielä. Eikä välttämättä myöhemminkään, mutta on nyt huomannut, että helpottaa vähän omalla tavallaan tätä suruhommaa sekin, että vähän toistaa vielä näitä vanhoja rutiineja, mihin on yli 15 vuotta tottunut. Esimerkiksi kävelylenkit ja semmoiset. The lieutenant's door is closed. Huh? No response. What are you doing? Still no response. Tää Kim hommaa se. Where is he? Isn't it party o'clock? Anything to not face the hanged disco man yet. You hear the sound of a drawer closing, followed by the shuffling of feet. Taisi olla vähän omaa aikaa miettimässä. What is it, Harry? What time is it? Well, it's party time. Isn't it always party time with you? You're going to have to figure this one out on your own. Good night, Harry. Fine. Jos ei se aukasta sitä ovea, niin miksi se pisti sen lehen sinne laatikkoon? Kim on niin perusteellinen. Ehkä me voidaan huomenna kysyä siltä asiasta. Flipperipeli. Kyllä meidänkin täytyy käydä ottaa uneen. Täällä nyt ei johtolankoja eikä muitakaan lankoja. Olisiko ne pullot voinut kerätä? Niistä olisi saanut omaisuus. No. Ehtiipä niitä kahtua. Mitäpä sitä omaisuudella? Mehän ollaan jo rikkaita niin monella muulla tavalla. It's getting cold. Joo. Minä on samaa mieltä ja minulla alkaa kusihätä. Tuo komputsa tulee läpi niinku... Tiedätkö? Venäjän joukot. Sänky sitä. Huomenna on parempi päivä. The bed underneath is soft, if lumpy. Waves wash the sand underneath the hut, then grow distant to your ear. In the quiet hum of the organic heater, you fall asleep. Peter? Like a deftly cast fishing net, sleep pulls you out of the world and into its dark shore. The rough mesh chafes, tightening around you, it digs into your brain. Nyt pidetään semmonen tauko. Ei oo iltasmoothie tauko, vaan on teetauko. Minä käyn virtsaamassa ja jahatan itselleni pikku mate miksit ja parit leivät laitan, niin otetaan semmonen ehkä 10 minuuttia. Jotka vodia kahtoo, niin varmaan osaakin sitä skipaata, mutta live-chatille niin 10 minuutin break. Peace!
Melkein valmista. Tää ottaa vähän, että tee vielä hautuu, mutta on leipää. Niin lähtee ainakin nälkä. Ja saa vähän lämmitysenergiaa. Ja tää huivi päähän, niin et paina lasiin sen päätä. Elysium.
me se kohta testataan. Tästä koneelta kun nousee ja pelimaailmasta hetkeksi poistuu, niin on aina todellisuus iskee vähän niin kuin päähän, kun onkin tyhjä asunto tuolla vain vastassa eikä koira niin kuin tavallisesti. On se tämmöstä tämä, mutta jatketaan me pelejä ja silleen. Niin. Ei se voi muu maailma pysähtyä sen takia, että joistakin aika jättää. Kaikki me ollaan olemassa vaan silleen niinku ohikiitävä hetken tällä pikkuplaneetalla täällä tyhjyyden keskellä. Koitetaan ottaa tästä ajasta irti se mikä pystytään, niin eipähän tarvitse sitten viime hetkillä mitään katua tai silleen. Ihmisenkin elämä on niin lyhyt. Valitettavasti koiran elämä on vielä lyhyempi, mutta se on heidän semmoinen juttu. Syntyvät ja kuolemat ja meidän homma on hakea ne pennut ja roudata sitten myös viimeiselle matkalle. Semmoista. Yeah, dark shore my ass. I know what this is. How have things been going for you out there? Helped anyone lately? Saved anyone lately? Yes. Murdered anyone lately? Almost. Because you know you are a murderer. A disco music listening psycho killer who offs poor people and then forgets about it. That doesn't scare me. Hear that? You are naive to think he's afraid of his bloodied hands. Soul brother. Oh no. I see inside his amygdala and his hippocampus. The thing he's really scared of. Go on. Go on while I put honey in my tea. It's much, much worse than that. And what is it? Don't tell him, sister. It's too bad. Sister? They're right. This is their function. To keep you from it. Why are you doing this? I just want to sleep. I can almost see the dog. We're trying to help you. All these processes, these tortures, voices and tremors are all just distractions, flares and countermeasures to keep you from the last dream. The worst of them all. Kuulostaa kohtalokkaalta. Selkeästi tämä pelihahmo myös painii menetyksen kanssa ihan niin kuin minäkin. Niin. Mä toivon, että minulla on vähän terveellisemmät mekanismit siihen. Mutta katsotaan mitä se on. The last dream will be total annihilation. Cinders peeling off the fuselage. We won't be there to help you anymore, Harry. We will be dormant. You will be naked and alone. Right. Her air will smell of apricots. Of hell. An ancient sadness, brother. Hell smells like apricots. 10,000 years later, in front of the video rental, there is a warm breath on your face again. Olisikohan se kaavittu? Everything is okay again. Hyvin kaavittu. Finger Maiden. Everything is so okay. So okay. Ens puhelin puututtaa. Tai ei ehkä meidän. Säikä heitä meidän.
Doesn't sound like it will be okay. Your eyelids flutter open for a moment. When you close them again, you sense the light of the room around you. You're back. In 2 seconds, the alarm will ring. Alarm? Onko mulla herätyskello? The last thought in your head before waking is, maybe you Ehkä should silloin have seen that rannekellossa. stained glass window. Niin vanhaa hyvää aikaa. Mullakin oli semmonen huoltoasemalta ostettu. Tiedättekö semmonen halpakkasi jo rannekello. Siinä oli herätys mulla lapsena. Open your eyes and see. Kuumaa teetä. Poltiin jo kieleni tuossa äsken. Nyt tuntuu ikävällä tympiä. Se on jännä, ettei niinku tähän ikään 38 ja risaat, niin on oppinut niinku olemaan hörppäämättä liian kuumaa teetä ja polttaa kielensä edellä. Mukava tietää, että tässä maailmassa niinku kaikki asiat ei muutu. Mikäs tässä peilissä oli se yksi? Hangs on the wall. You see the reflection of your face in it. Such as it Nyt is. heitetään ne tupla. Irregular, like the rest of you. It comes Puolikas from a bad tupla. place somewhere Puolikas. in the past. That's all you know. Ai. Jatketaan matkaa. Herra pistooli. Herra. Ponki pong. Ponki pong. No niin, Kim. Yes? Good morning. Good morning. Nothing. Eikä me aleta pikkuhiljaa olla ratkaistu jo kaikki. Whole story for... Ai niin. Fuck. Kiitos. Pitäisikö sitä retoriikkaa harrastamassa? Detective skills. Local kidsman. Ehkä mulla ei vaan riitä lasten kuulustelemiseen taito. Entä nyt kun mulla on ase? Tietäisiköhän tämä nainen? Our tenant, the policeman. I hope the waves don't keep... Eihän se mitään tii. Set mitään tii. Näytäis vähän lapsille näitä vähän pyssyä. The scruffy-haired little boy kicks a stone while the other watches him do this one. Lily's our mum. The stone, the other one laughs. Maybe there's some kind of reason why they're laughing. An interesting reason, somehow tied to the case. What are you laughing about? The boy stops Oh, okay. So now he's shy. Now he's not talking. Just wobbling. This one. Lily's our mum. The stone, the other one. Maybe there's some kind of reason I why don't care. the boy keeps laughing. Then he bows down to inspect the rock as though there's something noteworthy about it. Eikä ne vaan niitä heinäsirkkoja lyttäisi. Children are stupid. You're stupid. Okay. Onko tämä taas tämmönen samanlainen kuin se oli se Egghead? Yes, The boy doesn't answer. His brother throws another rock. You're bad with kids. It's impossible to be good with kids. You're right there. Let's see if we can find some police work, shall we? We're not getting anything here. Yes, yes, It doesn't look like he knows what that means. yes. Yes, yes. Bye bye kids. Okay, now bye bye then. Okay, now bye bye then. Ei siinä sitten muuta kuin takaisin kaupunkiin ja kuulustellaan Tiitusta. Osaan tästä juosta vaikka rantaa pitkin, niin hän samalla onko tänne jäänyt tai ilmestynyt mutta tai vanha asia. Kyllä se jotenkin juoksee nopein. Täällä oli etukäteen ja kaikki. Se oli se yksi ansa vain mikä oli tyhjä. There's nothing else. Tai ryminää kuuluu. Käy sillä rymistellä. Rymistelevät täällä. Ai niin, pitäisi niitä figuuriineja ja käydä kattoo, että löydetäänkö me sieltä Dolores Day. Sitten kuuluu joku pauke.
Hei, tässä on ryppäät siellä. Tuohon pelaa petankkia niinku aina ennen. Ja mikä tuo pauke oli sen lisäksi? Officer, care to play a game with the lonely old man? Actually, never mind. Wouldn't be the same. Where's René? The prick is gone. I can barely believe it. But he's really gone. Kylläpä tästä nyt tuli tämän jakson teema. Yes. In peace. Rip René. Officer, I just can't do this right now. Okei, sori. Se niinku... Renéstä jätti aika selvästikin. Just äsken sanoin, että meillä on kaikille aika. Olisikohan siellä sen majassa ollut mitään huomioarvosta sitten. Ja siellä muorilla oli se conceptualization, ei me kyllä sinne mene. Hittoko me siitä. Sitten siellä on se Cindy the Skull. Sitten siellä on se yksi seinä. Kun on isä. Ja kyllä nyt homma olisi se, että niinku puustataan meidän retoriikka niin hyvälle mallille kun pystytään ja haastatellaan vähän sitä Tiitosta, koska se niinku täytyy saada nyt tunnustamaan jotakin. Muuten tää homma ei etene, meillä on vähän semmoinen viilis. No muut nyt on tämmöisiä tyhmiä sivujuonteita. Tai eikä ne tietä sen tyhmempiä on, mutta sivujuonteita kuitenkin. Pistetäänpä quick save. Sitten, tiedättekö, retoriikka kehi. Onhan meillä jotakin. Polo shirt. Mutta ei välttämättä ole hirveästi retoriikkaa boostaavia asioita, mutta semmosia on paljon, mitkä vähentää sitä. Ainakin Pipo on nyt niistä päässä, joten se voi olla hyvä, että hittoa. Empati. Kuinka empatia turva? Niin se retoriikka. Meillä olisi se yksi killi, että jos vetäisi yhden pöllin, niin se saisi kyllä aika kovat boostit siitä myös. No katsotaanpa kohta sitä. Retori. Tuommoinen hattukanselo on sen varmaan se. Bonus from thoughts -1. Se feminismi, mikä sitä meiltä poistii vai mikä? Sitten mä oon. Mikä se? Ai se on tämä. Lojo. Succeed all hand-eye coordination passives. Tää on kyllä paska, koska tuo käppi kyllä nousee, vaan eihän me ikinä päästä nostamaan sitä. Niin kuin meillä on 3 se, mutta retoriikka on 1. Tää varmaan laittaa tuohon retoriikkaan kuitenkin nyt se ainut piste, että me saadaan unlockattua se Tiituksen homma. It's you again. What is it? It's a me. Katsotaanpa mikä se oli se luku siinä. Retoriikka 1. Oppi. Jos me ei onnistu tätä ratkaisee, niin mitä sitten? Onko sitten aina mahdollisuus vaan odottaa, että se tulee se tuo lynkkauspartiota? Antako näistä mikään? Tulee aina retoriikka, se antaa auktoriteettia ja tupunki. Sattelee vaan aina vaihtoehto meillä. Vaikka. Turkanner
Vakaumiksi on kuunneltu. Luoti on tutkittu. Täpä tuuhon se 1 piste. Noin, niin se unlockkasi. Mä en kyllä nyt taas katsonut, että paljonko se oli se. Paljonko se oli kassarotorikka tässä. Katsotaanpa ennen kuin minä otan pakavaessa sen körssin vielä. Godly. 16. 16, eli jos mä saisinkin 2, niin meillä silti pitäisi heittää tupla 2. Niin perse. Elikkä se ei kyllä hirveästi auta asiaa. Tuliko teihin siellä retoriikkaan laitettu? Convinced Titus is being manipulated. Ai niin kuin minä en ottanut niitä plussia huomioon siinä mun laskussa. Will do no good. You should know by now. Titus will never falter. Laskin sen väärin. Onneksi lasken. We're going home, Kim. One of his boys will. Onko se Fat Angus? Fat Angus. Kyllä. The powerful guy. Fat Angus. Mr. All Muscle. The time has come. Put him in the pressure. No nyt juoni edistyy. Just remember, it's about more than Glasia. It's about these men and Martinez. Sori, minun pitää syödä vähän. Antaa tuon pelin mussuttaa, niin minun ei tarvitse mussuttaa. Good, I like this. This guy is learning. Okay. No niin, Kim, lähdetään kotiin. Huh? He'll get it. Go on. Got it. Kill you because they don't like you. All because... Because you're a foreigner. Goddamn right. Don't come around if you're not from around. Fuck you. I'm not from around. That's not why we... There we go. Aika hämmen. Don't come to the wild north if you are not white enough. Yeah. They just hang you, shoot you, whatever. They can't even remember. It wasn't that. It wasn't. We didn't shoot him. No, ne. That's it. That's the weak one. You flushed him out. Now go in for the... Officer, you will be next if you don't shut up. Firearm. A Glass 08 or a 38 caliber pistol. Either is small enough for you to have missed. He's onto you. He knows what you're trying to do. Steel yourself. Push on. Just ignore Theo. Tyttiä uhkaile. Or what? You're gonna kill me like you killed him for no fucking reason? We didn't kill him. We didn't even hang him. He was dead when... Sehän nyt nopeaa mulle. Shut up, Angus! Fatty! Say one more thing to the cops and I'll... Dennis, stand down or I'll beat your head in. Theo, take your hand off the belt. This isn't 31. I've got this under control. 31. Angie, where's your goddamn inhaler? You sound like you're dying. Ehkä sillä on korona raukalla. I left it home. I can't get it. I'm too fucked. I'm sorry. Why are you so fucking fat, Angus? Now it's all pointless. Because of you. You wasted my time. I told you, Titus. I told you Body just give her up. shaming. Body shaming you. Lizzie, your help is no longer needed here. Go tell Everard. Fine. I'll tell him.
after a long walk along the coast. What just happened between these two? You're in. He's all yours. Questions. So you didn't kill him. He was already dead. He nods. You hanged the corpse to cover up the real cause of death. The bullet in his head. Another nod. And why? Because the girls asked us to. They were in some shit. Girls? Did she kill him? Cop, I have no idea. The girl says she didn't. He doesn't think she did. Hän niin se oli se Or at least he huumekuski. hopes she didn't. Huumekuski. Classier came down. She seemed really out of it. Drugged up, even more than usual. Bug-eyed and gurning, you know? Not in a fun way. It looked like she'd redosed after something went down. I've seen that look before. She was scared. I knew someone had died. I've done this job for 10 years. I've seen it before. It's the politician in the motel room with the dead hooker scenario. Only in reverse. Good analogy, boss. You don't get to talk yet, Shanky. You're still on the bench. You keep taking it easy too, Angus. That's okay with the fat man still wheezing there. He couldn't speak if he wanted to. We went upstairs. Sure as day the merc was dead. There was a bullet hole through the window. Fucking dirty sheets and bottles everywhere. Tibbs patched the window. And the corpse. We hanged. Tibbs. The Ed Hardy? Nah, he's my brother. He's in the window replacement business. Right now, he's grateful he hasn't gotten his brother into this mess. Okay. If Clasher didn't kill him, why the cover? You may have noticed our girl's in some shit of her own. Yeah, I didn't notice anything. The can't show up on police radar kind. There are people after her. From the old world. Where she came from. Okay. They're powerful. Connected to the moral intern. She's clearly afraid for her life. Says if she showed up in your systems, she'd be ghosted away. And why would you help someone like that? By taking on a murder? Why would I? I guess we abide all sorts of runaways and losers here. It's a Martinez thing. Fair enough. Fair enough. The bird of a feather. But who killed the merc then? Not yet. Just some ideas. She says the shot came from outside, behind the window somewhere. So that's a clue. I'm thinking someone's past caught up with them. Either hers or his. Dun dun dun. Kolmas osapuoli. Hers, you mean? I mean the people after Klausya. Maybe the shot missed. Maybe it was meant for her. I like that. Been thinking the same thing myself. My dude. One of those mercenary buddies of his could have done it. They got guns. Training. Years of bad blood, probably. Or it could have been someone else from Crenell. Tell you what I'd do. Check out the coast for vantage points. Maybe consult with a ballistics buddy of mine. That's what I'd do. If I wasn't too busy doing this clown dance with you. He's calm now. Threw all that turmoil away and became himself again. In a manner of speaking. We had help from another girl. It was her idea to hang him, and I liked it. For political reasons. It sent a good message. Fella, you think too much. He's off all right. You're gonna hurt your head. A little too far there, but you're definitely right. Yeah. That woman is just affiliated with the Hardy Boys. You don't know her, anyway.
It's okay for there to be a hardy girl, Titus. We're hardy boys. And that's it. Rasisteja ja vielä seksisteja. Voi pojat. Täällähän on kaiken näköistä. Can you tell me anything about this affiliate? Nope. You're not getting to her. It's Klasia you want to talk to. Fine. Kim, we did it. The lieutenant gives a smile only you can see. Thank you for this, Titus, the detritus. You do that. Hey, cop. Before you go. Suddenly, the wind picks up outside. You hear it rattling the large windows in their frames. She, Klasia, came to Martinez to hide. Many of us did. This is where you wash up when there's nowhere left to go. The Union takes you in. Now, she refused that protection. Parempi. But Parempi. Better, closer, warmer. Still, after all this headache, Lovely, lovely. You still prefer if we didn't take her away? that's right. If we didn't take care of the people who end up here, this place would just be a couple of ruins and some cargo containers. Well, eikö se ookin? Eikö se just sitä that into account. Pau, pau, pau. Juuni tihenee ja tiivistyy. Tihenee ja tiivistyy. Sitten katolla. Mennään tätä takakautta. Se on aika hauska reitti. Hauska kautta takaa. Toivottavasti se ei ole hypännyt tai mitään. Tää oli ne huumekuskin kengät. Kengänjäljet. Ei niinkään kengät itsessään. Ding-ding-dong. Ding-ding-dong. Klasia. Kuultiin asioita. Olisikohan se pitänyt sitten tähän kohti ottaa yksi pyrhi nolodi. Hei. Että tämä bugittaa kyllä tämä aina tämä. Toisella kädellä voi ottaa, toisella ei. Voiko tälläkin? On niin hyvä. Niin hyvä empatogeeni. Sitten miekka kättä ja kuulusteluasiakirjat. No. Täällä se lumi sattui paikoillaan niinku sortsit jalassa. something in her demeanor has changed. She's tired, consigned to her fate, to being here with you and what's to come. The Hardy Boys told us what really happened. I understand. You sent us run around. I know. For what it's worth, I'm sorry. For all of this, for wasting your time. Why did you waste our time then? Because of the Hardys. I couldn't just dispense with them. They were only trying to help me. Out of the shit I'd gotten into. No tuossa ei kyllä Is she mitään implying järkeä. the Hardy Boys are the law? Whoa. I am the law. The law is me. That is me. I know that. But the people around here, they don't see it that way. And if I am to stay here, I need to get along with them. Well, that's not good enough. You're right. There's more. Okay. You answer to the coalition government, and by extension, the moral intern. Ah. Se.
What the fuck was that? You don't fucking answer to fucking anyone. Well, we aren't the lapdogs of the moral intern, ma'am. You share a database with them. You send people to their courts. Okay. Just What did business, but bad business for some people in the moral intern. If I show up in your records, Onko tämä officer, joku they will Edward find me. Snowden tämä mimmi? They will. Den of Snows. What happens if they do? They will kill me, sir. If you file my name, take me in for questioning, enter me into the moral intern mill. Okay. Then I'm fucked. Okay. For nothing. This murder didn't have anything to do with me. Nothing to do with her? You'll be the judge of that. Just mä ensin sanoin niin. What happened to you the night he died? We were there. Together. In bed, I mean. I know. Exactly what happened. Okay. He was in a kneeling position. He had just entered me. No nyt. I was on my back, looking at him. I heard the window behind me shatter, and I turned to look. There was a hole in the glass. I turned back to him. His eyes were looking through me, and his mouth was open, dumb. I could see. I could. A great pain moves through her, a dark and indefinite wave. She continues in spite of it. I knew he was dead before he fell down on top of me. You were right. He did enjoy the moment of his death. Indeed. The occult vision was right. He was enjoying the moment of his death. I don't. How did you know that? Well, it's the remote viewer thing. He just had a hunch. Detectives have those sometimes. A direct hit. The lieutenant looks at you in acknowledgement. Indeed. Then what happened? He was heavy. I pushed him off and he fell to the floor. There. He only had his boots on. I bit the pillow, not to scream, then ran downstairs. Boots. I waited for the second shot to come. For me. I thought there would be one. It never came. She's forgotten about her cigarette. The butt has burned right down to her fingernails. And your cigarette, miss. Oh. Well, that's a motherfucker. Yeah. It was a real motherfucker. What time was this? When did it happen? It would help us if you could be as precise as possible. 11:30 to 12:15. I don't know the exact time. Around midnight. It's okay. Were you inebriated? Not as much as usual. He'd done a line, plus other things. I was drinking. Did you hear or see the shooter in the course of this? No. And what did you do? Who is your daddy and what did you do then? Nothing. I was trapped. I was stuck in my room downstairs. I got some clothes on and crawled back up, drew the blinds. Blood was coming from his mouth. Not a lot. Just a little. Blood. He was still on the floor, slouched. I couldn't be there with him anymore. So I ran down and out of my room, into the hallway, down the stairs. I knew there would be people there. Run, woman. Run past them and out into the streets where it's dark and people move. To the lorries at the intersection, as far as you can. She pulls on the cigarette, looking up at the sky. Her hair ripples in the breeze as she stands there, silent.
What happened after you ran downstairs? Sylvie was tending the bar. A lot of people were Oh, there. good old Sylvie. The Hardys were at the table in front of the stage. I think the Union box was full. I think your box was full. Ruby was there too. They were having such a good time. I sat down and they all welcomed me. I didn't even have to say anything. Ruby knew something was wrong. Ruby? Onko se huumekurir? Ruby. You know, the leader. The leader? Of what? The Hardy Boys. Okay. I thought the Hardy was the leader of the Hardy Boys. Well, nominally, yes. Ruby's the one they go to when things happen, like things they need taken care of. I knew She's it. the organizer. I knew it. Sen takia sillä... This Ruby, in her phrasing, is entrusted with great power. On ongelmia She trusts miehuutensa her, kanssa sillä so tiituksella. do the others. Would you say she is the 8th Hardy Boy? Why not? Does she also party with Ruby, however? Did you party with Ruby? No. Okay. Still, there is something there. She won't tell you now. Right, let's go on. Well, Ruby said let's talk upstairs. I showed her the room. I've known these people since December. They know my situation, that I can't leave a paper trail. Ruby was the first one I told. She said she'd take care of this. It's what she does, you know, take care of things. I helped her get the body to the bathroom. We used a belt to pull him up under the shower, to keep him upright. To mislead you, they were tampering with the body. Duh. To produce lividity, matching a hanging? Yes. We completely missed the tampering. Looks like you got there in time. What was this, 20 minutes after death? Well, we didn't completely miss the tampering. Oops. About 20, yes. Ruby explained it would make the blood... You know what he does. Well, then what did you do? Ruby went outside to talk to Titus and the boys. I was just looking at Lely in the bathroom. I had to put his clothes back on. His armor, too. It was tough, but I've seen him take it off and put it on many times. Oh, I bet. It took Ruby maybe half an hour to come back with Titus. I'd gotten him ready by then. They carried him out. I knew what they were going to do. Make it look like a hanging. Ruby said they would. Okay. And what did you do while they were doing that? Ruby said to wait here. She also said I wouldn't see her for a while. That we should lay low or something. Okay. So I did. And where's this Ruby now? I don't know. I haven't seen her since. Se on käynyt ainakin tirkistelemässä tuota aikaisemmin. Se pitäisi tietää siitä. We will need to take this question to the Hardy Boys. Well, did you hear a gunshot? When he was shot? I may have. I don't know. I couldn't hear anything over the glass exploding. The gunshot wasn't that loud. This is something to keep in mind when assessing the distance of the shot. Well, yes. Indeed. And why did you call the cops if you're hiding? Because I'm an idiot. Why did you do it actually? You have to understand, the people around here, no one was making the call, and he kept rotting. And then they picked his clothes off, and that little fucker threw stones at him. He kept throwing stones at him for 3 days. I could hear the thud. Kuuno. So I called you. Kuuno ansiota I siis hope with lopulta all oli se, my että heart it's poliisit not the last thing I do saatiin in paikalle. Revachol. She definitely called the cops. That was task complete. It could not have been a lie. That is impossible. Yes. And I must ask, did you kill Lily? What? Why would I put myself through this? Insanity. Get myself cornered like this. Well, there's something you're not telling. He wouldn't have died if it weren't for me. I know that.
but I would never hurt him. It was love that did him in. Rage? Who knows the dark currents where lovers go? All kinds of crazy things happen when drugs are involved. Sweet, sweet drugs. Sweet. It could have been a desire murder. Maybe an act of jealousy. Now you guys suddenly have theories pouring out, when they're obviously just stabs in the dark. Right. Well, downstairs people have this crazy idea that you can... I'm sad to hear that. They must have said it in some fit of frustration or under pressure. They couldn't have meant it. I've talked to them after it happened. No one has implicated me. Okay. She's getting scared now of you, the downstairs people, all of it. Well, desire can drive people loco. She simply shakes her head. She has the training for it. You've known it since she first greeted you here on this roof. We'll have the training for it. I can see it in your posture, your shoulders. The work I did, they don't just send you in with no training. Corporate security is a thing. But I'm not a trained sambo fighter. I've never needed it outside the gym. Samurai boxing or sambo. Graceful martial arts stuff. Stealth. Cleverness. Thank you, Mr. Encyclopedia. She's fought outside that gym of hers. That much is clear. Moreover, she would like to do it now. Hit you. It's in her shoulders. Do you want to hit me right now? Yes. And why is that? Because I'm under stress. And why is that? Because life is hell, officer. Oh. Can't argue with that. We'll try to make it less stressful, miss. But these are questions we need to ask. And it's okay if you did it in self-defense. I did not kill him to defend myself from rape. I told you before. That wasn't what happened. Okay. And how about the drugs? What does that mean? Do drugs make you aggressive? No. People don't take drugs to kill each other. They take them to feel okay with each other. I thought Ravishal would be more enlightened about this. Especially since you've taken them yourself. Mina. The lieutenant gives you a sideways glance. I don't like drugs, but the drugs like me. She takes a healthy, nay, giant healthy, drag of her menthol cigarette, waiting for what's next. Okay. Like what? When was the window changed? Last week. Angus and Titus's brother, I think he's called Tibbs, took care of it. You should have another look at that window after this. Reconstruct the scene. It's really? Right there. In her bedroom, inside? Yes, you see the glass sparkling out of the corner of your eye. Okay, and one last question. What did you do to have these people after you? It's not nice, but it's not illegal. Not here in Ravishal. What exactly did you do? Industrial espionage. I joined a business collective Se with the intention of viittasi siihen kyllä jo aikaisemmin. I did my job well enough to be asked to do it again. Hyväksi valehtelijaksi se kovin hyvä valehtelu. With a bigger company. The kind you really don't fuck with. I took their ledgers, 2 decades worth of accounting. I need the names of the companies involved and who hired you. The job was Lusduin County Savings Bank. Lusduin. They sound small, but they're part of the Luscop conglomerate. That was the second job. The first was some printer company. You wouldn't know them. Onko se minkä toimisto oli siellä satamassa? But she really destroyed them. She still feels it. Whoops. As to who hired me for the job, I don't know. But they're after me too. Along with Luscop and their friends in the MI. Ei ihme, että sillä on varaa niihin hyviin mömmöihin.
You don't have allies. You're radioactive. Well, serves them right. When I am king, this savings bank will be the first against the wall. Sulla tänne Swiftistä pois. This was not a joke. Real people lost their jobs. Not just in the C-suite either. Good people. What I did to get to accounting. A lot of people got hurt. But that's just more of my shit you shouldn't have to deal with. You're solving a murder. Okay. That can wait. Look into her eyes. There's more. What did you do? One of them killed themselves because of me. No sentään sulla on siitä huono oma. Joten not easy to deal with. How do you deal with anything? It's all just... How do you do it? Well, I do drugs, I drink. I don't. There you really. have it. The way of the warrior. Warrior. Around her, a drop in the atmospheric Way pressure. of the warrior. Not long from now, it will get dark. The rain will I do come, worry a lot. and the air will start moving faster, circling the box she stands on. She's already in prison here for what happened, and she's prepared to never leave, even after his death. Could these people have killed him? That's the first thing that went through my head when I heard the glass break. Yes, and? I thought they'd found me. They've killed him to punish me. Niin, All eikä ne last varmaan week I've tavata olisi tried not to jättänyt talk henkiin, to jos ne anyone olisi. or be seen with anyone so they wouldn't be hurt. I've come to understand, however, this is paranoia. What happened didn't have anything to do with me. Täytyy se siltä ottaa huomioon. We can't go after loose cap. Not yet. There are other, saner leads. I don't ask Are you there? to, Lieutenant. But there's one thing I know, is that you'll get nothing from there. Fine, fine. I think we're done here for now. She nods, silently. She doesn't even smoke, just picks up the cold coffee and holds it in her hands. He's thinking, are we done here? Joo, mennään tutkimaan se ikkuna. Kitsuragi ei mennä pysyä housuissaan, tai ainakaan housut kuivaa. Or maybe you should take her to the Pääsee station tutkimaan for rikosta. safekeeping. She lied to you, and she's a flight risk. No, Ei, that mä won't nyt, be sehän necessary. murhataan heti. Just siinä. leave her alone. She's been through enough. She doesn't need this police brutality. Police. Multiface, I'm beginning to doubt your judgment. Are you sure you're not sleeping on the Multiface. post? You have to wake this one up with force if you want to continue pushing her. Hemmetin volition. Drama. If you want to continue pushing her. En minä, antaa sen olla. Do you feel that? Yes. Of course you do. You don't even know what it is you're feeling. But you can feel it. That's the mark of a true remote viewer. Yep. The time has come to connect to RVD HQ. By establishing a connection, you'll have proved yourself worthy as a remote viewer. Everything all right, detective? Shh, I'm trying to connect with the remote viewers division. This again? Come on, detective. Ignore the lieutenant. He's never connected with anything paranatural. You're on different planes, metaphysically speaking. It takes time to block out the sounds of the world. But once you do, it's like you're on a wavelength. Not like any natural wavelength. No. There seems to be something on the other end. Oh, for God's sake. This is a bunch of... Dude. Bzzzt. Do you copy?
This is RVD HQ. Anyone there? RVD HQ, this is Firewalker reporting for duty. Can it be? We haven't heard that name in ages. Welcome to the RVD, Firewalker. Bzzzt. You are a special man, and definitely not imagining it. Definitely. Nice. Nice. Consciousness search forward. As the inner eye. Hyvä, nyt me tarvitaan tuo. Voidero saa lähteä. Tosin Lojo ei myöskään ole kovin hyvä. Eye coordination passives. Kyllä ne passiiviset kiinnostaa. Aktiiviset on se, missä asiat tapahtuu. Otetaan tuo kuitenkin hitto. Otetaan tämä. Remote viewer. Call me Fox Mulder. Fox Mulder. As you look back, you think, so love did do him in, after all. I was right. If it weren't for her, he would not have been there. The shot would not have connected with his soft palate. Looks like love did him in after all. She's silent, holding on to her coffee mug. Remember this silence. The lady is dangerous. People suffer around her. Yeah. I'd like to think he didn't love me. Or that it was chemically induced and not real. And why is that? Easier that way. Well, yeah. Was it real though? I don't know. Real as anything. So it was. So it really was. Sitten tutkitaan se rikospaikka. Sitä varten meillä itse asiassa, miksi meillä on vielä tuo hiton toimisto? Vaatteet päällä muutenkin. Toimiston vaatteet. Meillä oli ne jotkut kyttälasit olemassa. Ensyklopedia, pensykloedia, ensiklovakiina. Pakana. Logic, pain threshold, pollution. Visual calculus miinus. Tässä kyllä ollut nuo paremmat hanskat ehkä jo käs. Reactor chemistry on kyllä kovaa, mutta tuo on aika tehdä kyttötöitä. Visual calculus. Sieltähän ne löytyy. Oliko vielä jotain muuta? Drama, authority, composure, logics. Tästä on antaa muuta kuin Inland Empire, totta kai. Koska me ollaan näkijöitä. Eikä jotkut lasit. Visual calculus. En muistanut ihan väärin sitä. Johan se ainut kuitenkin. Sitten laitetaan sen tämän myssy takaisin ja tuo noin niin. Paade. Tyylikäs on herrashenkilö. Sitten mennään tutkimaan. Selvitetään tämä homma, mistä se laukkaus on tullut ja mihin se on mennyt. Kyllä me tietääkin, mihin se on mennyt. Meillä on se luoti ja kaikki. Mutta visual calculus, sehän tarkoittaa sitä, että niin se on intellektis. This window is pristine on the inside, medium. Unlike the one next to it. Light from the Eli desk 6 reflects vastaan off 1, the pitää heittää glass, vähintään vitoon. and untarnished golden light melts away into the blue glassy darkness of your mind. In it are two neon lit shapes, a man and a woman on the single bed. And what position are they in? Like the witness said, the man is kneeling,
The woman is on her back. It's the light of March 4th and a shot has just been fired. The man looks directly at the woman. The shot's possible directions converge in his mouth. A ray cast from somewhere outside, entering his brain. 3 mahdollista lokaatiota, josta ainoastaan yhdessä me ei ole käyty, joten mikähän se mahtaa olla. Ending him. From the roof outside, location A prime. The glass fractures around the bullet hole. Shards face Se ei ole inwards like se a corona lokaatio, mitä mä tarkoitin. A-prime, unohda se. Unohda se. Inspect the figures. The man does not know the bullet has entered his brain. He never will. Death comes faster than the realization. Tarkkaan se ampuu tuosta niin lasiin läpi, kuitenkin lasi taittaa sitä. Sen pitäisi taittaa sitä. No ei sitä tiedä. Tarpeeksi iso kalibri, niin eipä se ei taitella. Mutta ei se kuitenkaan mennyt sen päästä läpi joten. No, katsotaan se A nyt. The ray cast from the man's mouth unravels into a fan of possible directions, all on the roof at first. The shot could have come from any of them. Ei sitä tullut sieltä, kun se ei kuulu sitä laukausta. A prime, most likely of the origin points. Should there be gun residue outside? There could have been. Then the rain and slush and wind washed it away. This was more than a week ago. 72%. With an antique weapon that fires military-grade ammunition. A Belma-grave rifle, for example. This is a good short distance, but not too short. The perpetrator aimed with their back against the railing, or possibly kneeling for precision. This would explain why it only took them one shot. The lights were on in here. Outside it was dark. It was like shooting fish in an aquarium. A well-lit aquarium. The victim opened his mouth to let the bullet in. Neither of them would have seen anything outside. None that you've found thus far. But that doesn't mean there aren't any. And how about inside the room? Point X would contradict the woman's testimony, rendering the entire proposition void. These figures would be wiped out. Okei. Entäpä sieltä 3 eri B-pisteestä? Varsinkin sitä 3. That's a 28%, yes. In this model, the shot mä could sanoisin, have että come from a greater distance. 100% varmuudella, että se tuli sieltä, missä me ei ole käyty. Koska mega remote viewing ability. Extrapolate the radius to include all of Martinez. No niin. According to your map of the district, this shot could have come from a wide angle of locations, starting with the northern edge of the abandoned boardwalk, ending with an islet in the bay. Let's call them B prime. Islet. B prime for boardwalk, B double prime for Land's End, and B triple Let's prime see for the the islet detective. 1 kilometer away, a point beyond the docks, on an islet in the bay. The fort is ruined, but the perpetrator may have found a stable spot on the beaches surrounding it. Ihmisiä where the nykyään concrete murhataan niin crumbles into the sea, as you saw in the coin-operated viewer. Please. The shot would have been a small miracle, 5% likelihood. There is an extremely narrow field of view from the bay to the window, between Rue de Saint-Ghislain 10 and 33A. The angle would have been extreme. Sanotaan 100%, koska siellä me ei ole käyty aikaisemmin. No entä Land's End? Siellä me oltiin treffeillä. Ei siellä ollut mitään, mistä ampua, mutta kuin se torni. Koska se siellä on kiikko. 1.2 kilometers away, the least likely of these positions. Let's say 3%. A truly skilled sniper could have done it, possibly from a tent. No, too far-fetched. On samaa mieltä. Entä P1? Se on tuolta Boardwalkilta, niin tietenkin siellä on kyllä korkea rakennus. Onko kirkko ees? 700 meters away. The likeliest of these B positions, 20% chance. A skilled sniper could have made the shot, provided he had a safe sniper's nest.
Even with the light on Siellä inside, katolla me kyllä we're käyty talking vielä, vaikka military siinä oli ne training. tikkaat At joten. that distance, the perpetrator would have had to take wind direction into account. The scheme. From where, precisely? Well, B prime, double prime, triple prime. I see you have given this a lot of thought. Are those the locations you've singled out in addition to the roof? And what is the likelihood, in your opinion, that it came from a further distance? It's 100%. Okay, well, we should see if there is gunshot residue or sniper nests if we go down the coast. Rule these spots out one by one. It would be the diligent thing to do. Until then, personally, I'm going with the roof version. It fits the hidden path through the whirling. A simple hypothesis. Et ole tosissaan. Se Mimmi sanoi, ettei se kuulosta laukausta. Et se nyt ois kuullut se, jos se sit on ampunut tosta. No, lähdetäänhän tutkimaan. Sitä varten täällä ollaan. Sitähän nyt kun mietin hetken ajan, niin mehän tosiaan oltiin täällä tekemässä ihan poliisihommiakin, eikä vaan rilluttelemassa. Mutta poliisihommiin tarvii myös poliisivaatteet. Nämä vaatteet on täysin naurettavia. Paljon parempi heti. Entä nuo lasit? Ne on vähän liian tämmöstä. No nyt. Lähdetään vauhilla. Hei. Pikkuhuus. Eikö niitä voi isottaa? Mikä peli tämä? Ne voi olla todistusaineisto. Tai niihin voi olla tarttunut todistusaineisto. Vastenmielinen mielikuva jopa minun mielestä. No niin. Ai täällä nämä taas. Minä en tarvi heitä. By the way, kuulin teidän pomosta juttu. It's you again. What is it? Teidän pomosta kuulin juttua. Ruby. Now I need to talk about Ruby. Why? Because she's your leader. You're cuckoo, cop. I'm the only man responsible for this unit. Get with it or fuck off. Kyllä on epävarmuus. How many times must I tell you? Yeah, fuck off! Well, I need to pin this on someone and I've decided to pin this on her, so... Why would you say that? Ruby is just the next logical link in the investigation. If we can talk to her... Come on, mä yritin provosoida niitä. Eikö sä muista, että ne on aika provosoituvia? Sounds like you're making her a suspect in this. Not on my watch, you're not. Alas sitten puhuu. Ruby's one of us. We're not gonna throw her under your moral intern steamroller. Fuck that shit. And fuck you too, moral Pitkästä aikaa. Ihmettelikin, että... Ruby is missing. If you hide from the police in murder investigation, you become a suspect. You know how it works, guys. That's nothing. That's just legalese. You don't even have a sound theory. I don't want to be rude, but we're trying to get some R&R here. Think you could fuck off now? I think we'll keep sticking around, Titus. You'll be surprised at how quickly a theory presents itself if you keep looking. Logic impossible. Plus 1. Plus 3, plus 4, plus 4, plus 8. Pitäis heittää 10. Pitäis heittää 10, mutta jos me laitetaan loogiset vaatteet, niin me voidaan laskea sitä 10 vielä vähän lisää. Itse kun joutuu säätämään tästä näiden ryysyjen kanssa. Tämä on kyllä perse, varsinkin kun tämä on tämä inventaario näin perse. Onko meillä logiikka?
Shades of Self-Destruction ei myöskään auta asia. Pistetään se kiinahattu päähän ja pipo päähän ja tässä muuta me pistetään päähän. Takki. Noin, me ollaan 8 puotettu se jo, mihin 4. Ja sitten laitetaan se hattu ainakin. Eikö se pipohan meillä jo on? Me voin laittaa sitä päällekkäin. Jotkut lasit oli loogiset kanssa. Nyt alkaa olla aika hyvä logiikka. Aika paljon logiikka-kamoja tässä pelissä. Kaipa se ei ole yllätys, kun ollaan kuitenkin niinku kyttelypelejä. Mikäs meidän logiikka nyt? Vitu. 5 + 8, 13. Tämä sanoo, että me piti heittää. 18, 13, eli 5. A sudden flash of lightning in your neocortex. The hostel cafeteria is lit by its airy blaze. Floor plans, bullet trajectories, webs of human emotion. A massive activity spike in the amygdala copicum, the part cops used to because she was here all night with us. Alkohan se laulamaan. Siko enää. Yritän laittaa tänne teehen mausteita. Näyttää, että on pullo tyhjä. Ei oikein tuu mitään. No nyt lurahti. Munkkitipat. He's cobbling together shit so he can put her away. It's Cop 101. Mitä sinä siitä? She was here all night, 11:30 to 12:15. She was here during all that time? Yeah, with us, drinking, near the stage there. She didn't go to a loo? No. All right, she took a fucking leak, okay? For one moment. Maybe went out too. She has an operation to run from her lorry. We're not getting into what that operation is again, Cop. Minä tiedän sen jo. That's probably for the best. Don't break your stride. Minä tiedän sen jo, And mikä se just on. because she was gone for 5 minutes doesn't mean she magically got to the roof and shot him. I've been through this. It's not plausible. Ei se tarvitse taikuttaa, kun tuossa on hissi. All right, we're in. We got Ruby unaccounted for sometime during the window. This was crucial. Now let's place her on that roof. You do agree the shot came from the roof, right? Why not? You can't draw a straight line into Clausia's window from any of the surrounding buildings. Not from what I know about Martinez. Yeah, you don't know much. Maybe from the coast. But like I said, I've been too busy dealing with you idiots. So no, I don't think it was a Sniper. sniper. It was close up. 72%. There's a percentage and all. Where'd you get it from? Your guys in the lab? Yes, a big lab. Back in Jamrock. Wouldn't hurt to have one of those in Martinez. Still, all the labs in the world don't put her on that roof. How'd she get there? Climb? Well, there's a secret route in the kitchen. How? Pinball workshop, you know. People say there was a pinball arcade here, sometime before the hostel. East Delta Pinball Arcade. Weird place. Went bankrupt. Surprise, surprise. Okay, but how'd you get up? There's no room for a staircase in this building. Or an elevator for that matter. Siellähän on hissi. The elevator is outside the building. It's an old dumbwaiter used for moving pinball machines up and down from the workshop. And from there, a door leads straight to the roof. Ruby could have gone up, shot him, come down. All under 7 minutes. Siltikään se ei kuulosta laukausta. That's quite the theory.
We need to have a look at that secret passage, boys. Ilahdutte varmaan siitä tirkistelyä. I'm on it, boss. Right when the law clears, me and Angus are going up there. Angus ei mahu siihen hissiin kyllä, ei kannata. It's a dumbwaiter, not an industrial lift. How about I go instead of... Nimenomaan. Just now. You got something else to back this route up? Or is that it? No, minä löysin myös kengänjäljet. Ja arva, kelle ne kuuluu. Footprints. Recent. No, well, yes. What else could you make out? How recent? What size? Week or two old. That close, huh? How fortunate. I'll take a thorough look at those prints myself before I... Good news is, I'm still listening. Ai niin, paitsi ne ei ollut kulunut ne kengänjäljet. Guess what? Remember that key I found here? I don't like guessing, Carl. It opens the steel door in the kitchen, the one that leads upstairs to the roof. This key was right here, with you, all the time. Quit jumping to conclusions, Theo. You took that key. Didn't look like it was put there. No, the ribbon was old, faded. It had been there for 20 years at least. She could have put. Why? This doesn't make sense. It's damn interesting, but it doesn't fit well, and you know it. I do. It doesn't fit well, but it fits, and he knows If it fits, it sits. Joten. We firmly established that Ruby could have had access to the roof where man was shot. Firmly doesn't go well with could've. There's a route to the roof. Me and the boys need to check it out. That's what we've established. Niin, käytte vaan But a peittelemään jälleen. route does not put that bullet in his head. A gun does that, and Ruby doesn't carry one. Phase 2, murder weapon. Get a gun in her hand. If not that, then at least a shadow of a doubt. In the shape of a gun. No niin, se pitäisi olla kivääri. I have analyzed the bullet. It was checked. So it had to come from a breech-loading rifle. Military grade. Not even you militia monkeys have those. Well, actually, I do. This goes against your short-range theory. If the murder weapon was military grade, how did Ruby get it? You don't know. Just be honest. Well, just because it's rare doesn't mean you can't get it. Carl, that's exactly what it means. No, it doesn't. I have one. That wasn't strong. Well, Ruby's running drugs. She could be smuggling guns too. God damn. That's just about your favorite topic, isn't it? Every fucking 5 seconds. You were warned not to bring it up. Your best shot here is to just back out of it. He's about to blow his fuse. I'm not getting into it if it touches on your precious business. Okay, cop. She's got connections. I could see how she could have access to a gun. That still doesn't mean she did. That's all you needed. Doubt. I have one of these. That looks antique. A Belle McGrave. It's inoperable. Where'd you get it? It was hidden in a cellar. 20, maybe 30 rifles, Titus.
also broken, but still, there were too many. And there must be other caches too. God damn it. We need to close that dump down for good. That's a goddamn breech Pojat loader, ei tonne too. omaa kyllä Find sikkaa one that pätkääkin. works. You got a military-grade weapon that shoots jacketed ammunition. Niin. He sees it. This is coming together. He must. Time to really close the deal. Show them the bullet. Enkä mä sitä ole näyttänyt sille jo aikaisemmin kerran ja sitten ne vaan naurisivat, että sulla on luoti. Näytetään uudestaan. Tässä on se äijän päästä kaivettu luoti. The blonde man looks at the mushroomed deathbringer in the evidence bag and says, Yeah, the bitch is jacketed all right. 4mm too. Whoa. Well, goddamn. It's not proof, but it's a possible murder weapon. Close to her. Too damn close. You have been thorough. I'll give you that. Hei, no mikä on kyttä? Mikä on etsivä? Mitä sä kuvittelet? Totta kai. Well, I didn't say I'd prove she had the murder weapon, just that we need to find her. All right. Keep talking. I'm getting a bit curious about some things myself. Pete, we're not seriously considering it, are we? Ruby wouldn't do this. Why would she do something like this? Phase 3. Motive. The last component. Pieces are coming together. The big one. Like a Get this and they'll give beautiful her to you. clockwork. Remember, don't piss him off. That never works. Niin. Ei se, että miksi se olisi tappanut sen, vaan se, että miksi se halusi, että se peitellään. And I suppose you have a theory on that. Jos se oli syyllinen. Think about it. Why go through all that effort? It was her idea, wasn't it? The hanging. You went along, but she suggested it. Muka poliittinen viesti. She had, like, a fully formed plan and shit. Right when she came back downstairs. Really, Shanks? Claudia wanted to talk to another girl, that's all. She was just the first one up there. I could have come up with that plan if I'd have been first. Time for a logics demonstration. Kuulepa, Eugene, jos se on sit tappanut sen. He scoffs. Think. You kill him. Get up there. Shoot him. Get down. Would you prefer to go on a trial with your friends as a part of lynch mob or alone for committing murder? The man is silent. If she used us to cover her own shit up, well, that's a serious violation of the Hardy Code, boss. Which is why she didn't. She would never do that. Why on earth you defend her? This is fucking stupid, Titus. Se kunnon ton partiopoikki. Body niin sotu. Glenn, I thought the same thing when she skipped town and left us in this shit. Oh, so he didn't rule her out completely. And she skipped town. This is good. Okay. Wallah. Well, we need to talk to her. Sehän on pointti. Silence. He looks around the room. Ei suututeta sitä. Meidän vaistovaroa. The old man in the corner nods a very small nod and a trickle of tobacco spit on his lip. This is the only option he cares for. Yeah, I see it. There's one more thing I've been wondering about ever since you asked me where she is. Add it to your list of suspicions, if you want. I don't know where she went. She just got up and left. Got real scared, too. Wouldn't tell me where. However,
hard, I asked. Want to know why? She was afraid I would tell you. Maybe she was right. By now, I probably would. She knew there's evidence on her. Kyllä katsokaa nyt Superstar-kyttä tulee kuulustelemaan 5. päivää tässä hiilostaa. Murtuu siinä kovinkin junttiporukka. Perhaps. Ask her if you find her. It won't be easy though. She made sure of that. Expaa se kun sateilee ja leveilee. Nice. Saanko me kohta se meidän ajatus, mikä se oli? Remote. Viewer. Ask her if you find her. Well, when did she leave? Friday afternoon, when you first arrived. I got word the RCM was in town. Then she came in to see me. Told me she was leaving. That's when we had our little conversation. And you have any clues where she went? She's not far. We know that much. She didn't take her lorry, so she's on foot. Good fucking luck, man. She knows this place like the back of her hand. You'll never I find guess her. it's not a skip town. Yeah, Al. And we won't either. She's not really a hardy candidate anymore, is she? She's not, Glenn. Success. Hajota ja hallitse. Tässä sitten niin pelää. I told you. You. Personally? Yes, you. The cop with the sideburns and the disco clothes. And a hole in his heart. That first. Well, don't forget the funny tie. How can I forget? You and I are going to dance in the moonlight under 1 billion stars. You know, when I first saw you limp in here, I thought she was paranoid or sniffing her own supply. But now I'm not so sure. Ehkä se on se tämä ex. What else did Ruby tell you about me? She said you have a funny taste in clothes and that you won't stop. Meidän mainekirja edellä. Superstar Cup. Never. Not until the case is solved. And then the next case. And the next. She's right, I won't. Not until you have something on her. She says she's heard of you from Jamrock. That you're a human can opener. That you play suspects against each other. Open them up. Like cans. That's me. Sounds like me. Fucking hell. Titus, did he just open Angus up like a can? Yes, he did. Now, we can whine about it. Whack him. Or we can go on with our lives. It's not an actual question. Silence. He nods. Is that true, Kim? Am I a can opener? You are insistent. I'll take that. Yeah, there was something else. She wouldn't tell me though. I could see she wanted to. It was burning on her lips. This caught Titus. This caught Pete. But she was too scared. Meikä ratkaisee jutun ja mulla on siellä välissä aikaa käydä reivaamassa kirkossa. Scared. Ottaa vähän erilaisia päihteitä ja vetää lapsia turpaa ja rasisteja turpaa. Ja periksi antamaton ja ehtiväinen. Anyway, have you looked for her? A little. On the coast. Where have you looked for her? More precisely. Et kai käynyt katsomassa sitä semmosesta loukusta. Sitä hävisi meillä more precisely muutama on hepoka. the coast, past the waterlog. She's not here, so I'm thinking she's there. Ehkä se on siellä katolla. Koska tämä ei aikaisemmin suostunut menneen sinne ja tietenkään juonen mukaan ei pidä mennä etukäteen sinne, mihin myöhemmin pitää mennä. Joko siellä tai sitten siellä saaressa, mistä se laukkautui. Väitetysti, ellei se tullut sieltä katolta, mutta ei se siellä. Se ei kuulu sitä laukausta.
Miksi se olisi kivärillä ampunut sitä siitä vierestä? Mutta en usko, että se myöskään oli se murhaaja. You know what she's doing with the Ulan frequencies? The what now? I have no idea. Boys? Sieltä autosta löytyi niitä omituisia. She said she's building a pale emitter. On se samanlainen, mikä me tehtiin siellä kirkossa. What? We were talking about radio equipment. She said she's doing Ulan frequencies at a pale something. Don't know about I don't know more. Se logiikka siellä kirkossa. This guy barely understands what he's talking about. There you have it. Meidän logiikka kerrankin toi. Pale It feels like you'll get to know soon enough. Onko vihjeitä, mistä kannattaa käydä? Sitä katolta. Sure. There are some shithouses there. A cinderblock town. Fisherfolk there refuse to unionize. So, that's one place we haven't looked. Unionize. I hear they have a shack where junkies sometimes crash. Time for you to step up. We will start there. Miten niin step up? Minähän olen selvittänyt tämän koko jutun tässä on niin 4 päivässä. Ensin tietenkin ryyppänyt viikon, mutta... Boyish. Hair's red. Dyed. She looks like a Lowry man. Punatukkainen, jonka nimi on Ruby. Makes sense. It's not much, but I'll do it. It'll have to. Meikä ei oo katkero. His grip is firm and reassuring, like holding a piece of unpolished granite. Ei se itelle Not just granite, tightly packed RCM sergeant material. You should be a cop, Titus. When are you gonna get it through your dumb head? I already am. I just wasn't sure you were. And he still isn't. People aren't afraid of good cops in the way Ruby was afraid of you, he thinks, then turns back to his men. Well. On se silti mukavampi kuin tuo minun pari, joka istuu tuolla täysin toimettomana tuolla karaoke-parissa. Me lähdetään ratkaisemaan tämä homma. Minun uuden parin kanssa. Hirvetä länkyttämään nuo kaikki ihmiset, vaan kuka tällaista lopulta hoitaa kaikki homma. Meikä ja Kimi. Kimball. And I. Kimball and I. Ottakaa juhlavaatteet päällä. Luukki täytyy kuitenkin säilyttää ja kaikki. Vaan kyllä intensiiviksi alkaa mennä menoa. Aseikka. You've got one bullet. Make it count. Eihän mä näin. Vai pitäisikö jopa laittaa panssaria päällä? Paint resolve pollution. Sitä mä olisi tarvittu siellä aikaisemmin. Liian hyvät vaatteet. Tänne saappaat antaa. Aaturoitu ja vähemmän kompos. Hanskat aatto ja ase aatto. Hommat alkaa mutta kuumaksi, kuulkaa. Kuumat hommaksi. Ruby in the village. Okei, mummo. Alat puhuu. Our tenant, the policeman. I Have you hope seen the red-haired waves don't woman keep you named up at Ruby? night. Nay, I haven't seen anyone. No en mä tarkoittanut sitä niin, mä tiedän, että sä oot sokia, mutta aistuitko sä, kuulitko sä? This is my little cinder block town. I know what goes on around here.
There was a murder in Martinez. She might be a suspect. We would appreciate your help. Would you now? I know how this world works. And it doesn't work when people tell on each other. Kuulehan me ollaan kyttiä. This isn't about the union. Ah, I should have known. This is yet another union mess. I'm not afraid of them, you know. We are not in the habit of being afraid around here. Enough of this. She better start talking right now. Okei. Niin sä tiedät jotain, mutta sä et vaan halua puhua. There's not much to tell. People come and go. I see, ma'am. Suli ram itelles vaan. Olisiko se meidän deitti vähän puhelijampaa? The sea's gonna calm down soon, I can feel it. The wind is turning southeast. What's on your mind, officer? Onhan. Ehkä ne lapset tietää jotain. Miksi Sloopi on täällä? Kattokaa. Hieno rouva on laskenut jalakaset tänne meidän vaatimattomalle maalle. in the channel, if that's okay. It's too shallow near the pier. Sillä on edelleen purjeet ylhäällä ja se ei ole edes itse tuolla. Hi, ma'am. And it's a jetty, by the way. Of course. Jetty. I prefer a good jetty to a pier any day. Jetty. Hello, detectives. It's good to see you here. What brings you here, madame? Nothing, really. I've had my eye on this jetty for weeks now, so I decided to investigate it personally. This cluster of buildings isn't on any of the official maps, as far as I can tell. How do you like it? How do I like it? Water drips down eaves of Etonite. The jetty below her feet creaks to the tune. The smell of salt and dog shit in the background. It's pornographically poor. The street has no name. All the men are dead or missing. And is that the carcass of a motor carriage over there? Siellä juuputtelemassa ihan hyvässä menissä. Fortunately for you, madame, the RCM is on the scene. Real men, real politics, real thoughts in your head. Okay. You're in no danger. The working class have no idea what's happening to them. That they don't. Above you, there forms a quilt of alto-cumulus clouds, twisting into each other. The wind tugs and stretches them over the bay. Their cloud shadows slide over the ruins of Revachol West. Wherever they pass, the temperature drops slightly, but perceptibly. No, kohta 4 tuntia. Have I told you how they discovered this Miten tässä place? nyt malttaa jättää tämän kesken, kun näin jänneksi alkaa mennä paikat. Toisaalta ehkä tästä saisi ensi kerralla suorittua loppuun, jos malttaisi nyt jättää ja menisi jotenkin smoothie ja sille. Tänään on vähän niinku, alusta, jotka on kahtonut, niin tietää, että aika matala painetta edelleen ja enkä usko, että se paljon siitä helpottaa ensi viikollakaan, mutta pellailu voisi auttaa, niin ehkä kannattaa käyttää tätä kerralla. Plus, että nämä jaksot olisi hyvä olla vähän lyhempi. Mutta eipä sillä niin muuten väliin. This island? No, they're in Sealindian, Isla. No, you haven't told me. Well, your condition has left you no worse off than most of these people. The literacy rate is around 45% west of the river. 50 years of occupation have left these people in an oblivion of poverty. It's a pity. Most of these people will never know what this place means, this island of matter, or why they were ferried over in the first place. Remind me to tell you one day. For now, how can I assist you in this new location? Godspeed, detective. Thank you, ma'am. Piepäs luupista huolta ja ota ne purjeet alas, niin ei lähde karkuun. Vaan totta vie nyt, kun streamin lähetysaika alkaa olla 4 tunnissa, niin
Tai kesto. Tuokin tuolla pikkuhiljaa hautuu. Niin jätän mä tähän nyt kesken. Minähän tekee itselle vähän vielä iltapallaa, kun kerta ruoka jonkun verran maistuu, niin minä jatkan täällä surutyötä ja jatketaan me ehkä ensi viikolla sitten tätä striimihommaa. Minä luulisin, että se voisi olla ihan jees. Tehdäänkö näin? Eikö niin? Kiitos kaikille, jotka katoitte ja olittepa sitten VODissa tai livenä tai miten ikinä, mutta kiitos siitä joka tapauksessa ja ei siinä mitään. Minun nimi oli Ave ja tämä oli Setäherra versus Elysium. Palataan ensi kerralla asiaan ja pahoittelut minun osalta, että oli vähän tämmönen matalapaineinen, mutta enpä minä sitä silleen pyydä anteeksi, että tuntuu pahalta, kun menetys. Toivottavasti nautitte joka tapauksessa jaksosta ja jatketaan ensi kerralla homma. Minä sanon, että sayonara. Muistakaa läheisiä ne, jotka on vielä hengessä, niin silleen hyvällä. Ensi kertaa.